Herra kenraali, hyvät nuoret ja muut paikalla olijat. Olen kadetti Eero Keinänen Kadettitoveri-kunnasta. Tervetuloa nuorten maanpuolustuskeskusteluihin, jonka järjestää Kadettikunta ry yhteistyössä Kadettitoverikunnan sekä Maanpuolustuskorkeakoulun kanssa. On ilo nähdä näin paljon innostuneita ja aktiivisia nuoria paikalla tänään keskustelemassa yhteiskunnallisesti tärkeistä aiheista. Minä Kadettitoverikunnan puolesta haluan toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän seminaariin. Kehotan teitä kaikkia osallistumaan rohkeasti keskusteluihin, sillä me nuoret olemme tulevaisuus. Pidetään kaikki puheet lyhyinä. Juontajamme Atte kertoo keskusteluiden kulusta. Kiitos Eero. Herra kenraali, hyvät läsnäolijat, hyvät etänä seuraavat. Olen kadetti Atte Sormunen ja edustan kadettitoverikuntaa. Pidetään puheet lyhyinä. Annan ohjeet, miten pystytte osallistumaan keskusteluun. Eli tästä näette osoitteen, menette sinne. Sitten sieltä kohta viestit. Laitatte sinne teidän ajatukset, niin ne tulee sitten näkyviin tonne viestiseinälle. Tänään meillä on 4 tärkeitä teemaa, mistä keskustellaan. Ne näkyy siinä. Ja aina ennen jokaista teemaa esittelen lyhyesti alustain ja pyydän, kun tulee tänne eteen pitämään alustuksen. Ja alustus kestää aina 5 minuuttia, jonka jälkeen sitten pöytäryhmittäin keskustellaan 15 minuuttia. Ja sen jälkeen 15 minuuttia koko salin ja live-chatin kesken keskustellaan. Ja sitten kerran, jos alkaa näyttää siltä, että aika alkaa loppumaan. Ja teema päättyessä niin pidän semmoisen lyhyen yhteenvedon, että mitä oli tärkeitä pointteja, mitä tuli ilmi keskustelujen aikana. Mutta pidetään puheenvuorot lyhyinä, minuutti pari maksimissaan, ja aina esitellään, että kuka on ja mitä järjestöä edustaa. Sen pidemmittä puheitta lähdetään ensimmäisen teeman pariin. Mika Perkkuun perussuomalaisista, olkaa hyvä. Kiitoksia oikein paljon, herra kenraali, muut läsnäolijat. Äärimmäisen tärkeä aihe, kestävä talous Suomen kokonaismaanpuolustuksen tukipilarina, on siinä onnellisessa asemassa, että on eduskunnassa tällä hetkellä saan toimia puolustusvaliokunnassa, joka keskittyy nimenomaan näihin puolustusasioihin, ja sitten toisaalta on päässyt osallistumaan myös maanpuolustuskurssille, jossa myöskin tämä kestävä talous osana kokonaismaanpuolustusta nousi esiin valtiovarainministeriön esityksissä. Mutta millä tavalla tämä on tärkeä, niin se ei ehkä ensimmäisenä tule mieleen, mutta jos katsotaan nyt tällä hetkellä esimerkiksi Ukrainan tilannetta, niin Ukrainahan on täysin riippuvainen kansainvälisestä tuesta, ei pelkästään puolustustarvikkeiden osalta, vaan myös taloudellisesta tuesta. Heidän julkinen talous ei ole siinä kunnossa, että he kykenisivät käytännössä itse rahoittamaan omaa puolustusta ja omaa toimintaansa, vaan se on riippuvainen muiden maiden tuesta. Ja tämä on tietenkin tilanne, mikä haastaa myös sitten sitä Ukrainan puolustusta, ja silloin siinä on enemmän tämmöisiä riippuvuussuhteita, jotka ei pidemmällä tähtäimellä ole kovin kestäviä välttämättä. Onneksi tietenkin Suomi, muut länsimaat, Yhdysvallat tukee Ukrainaa määrätietoisesti, mutta nämä on tietysti asioita, joissa voidaan olla onnellisia, mutta ei välttämättä niin kuin tavoiteltavia, jos ajatellaan suvereenin valtion puolustuskykyä. No, nythän kaikki varmaan kuulijat täälläkin tietää, että julkinen talous on katastrofaalisen surkeassa kunnossa. Se on pitkän ajan seurausta, on ollut useita eri kriisejä, meillä oli koronakriisi, sitten on ollut Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, joka tietenkin edelleen jatkuu, ja nämä edellyttää valtiolta merkittäviä panostuksia niin maanpuolustukseen, suoraan puolustusvoimien resurssointiin, kalustohankintoihin, mutta sitten myös siviiliyhteiskunnan kokonaisturvallisuuden vahvistamiseen, mitä tulee esimerkiksi infrapanostuksiin, alkaen vaikka väestön suojista, tiestön kunnosta, ICT-hankkeista, niin nämä on kaikki oleellisia. Ja ne, millä ne rahoitetaan, niin rahathan tulee lopulta veronmaksajilta. Ja tällä hetkellä me tiedetään, että se raha, mitä veronmaksajilta tulee, niin ei käytännössä riitä siihen, vaan me joudutaan ottaa siihen velkaa edelleen, huolimatta näistä merkittävistä sopeutustoimista. Ja tämä tietysti pitkällä tähtäimellä voi ajaa siinä mielessä surkeaseen tilanteeseen, että jos valtion velanottokyky ikään kuin heikkenee ja velan korot nousee, kuten tällä hetkellä, niin voidaan ajautua tilanteeseen, jossa me ei enää saada velkaa ja silloin joudutaan sopeuttamaan. Ja valitettava tosiasia on, että silloin siitä tulee kärsimään yhteiskunnan muiden sektoreiden lisäksi myös tietyllä tapaa maanpuolustus, koska ei ole rahaa. Ja tämä on ongelma. Ja toisaalta, jos meillä nyt tulisi uusi kriisi,
niin mistä me saada, jos valtiolla ei ole ikään kuin puskureita rahoittaa sitä uutta kriisiä ja vastata siihen kriisiin lisävelanotolla, tai me ei saada sitä lisävelkaa markkinoilta, niin se aiheuttaa paljon ongelmia sen kriisin hoitamiseen. Eli tämänkin takia se julkisen talouden terve tilanne ja se, että meillä olisi ikään kuin kerrytetty valtiolle puskureita, eli toisin sanoen ylijäämää, ettei elettäisi velaksi koko ajan, niin olisi äärimmäisen tärkeää. Tietenkin me voi niin kuin optimistisesti ajatella, että totta kai me varmaan saataisiin tukea NATO-mailta, nyt kun NATOssa ollaan, tai EU-mailta, mutta kannattaako sen varaan laskea? Kannattaako me odottaa, että tuhotaan meidän talous ja sitten ihmetellään, jos on vaikeuksia vastata kriisiin, niin en oikein usko, ja tämä ei ole hyvää varautumista missään nimessä, vaan osana sitä kokonaismaanpuolustusta on syytä pitää myös siitä julkisesta taloudesta huolta, jotta silloin kun kriisi tulee, niin meillä on edellytyksiä vastata siihen nopealla tavalla. Eli tämän takia niinä aikoina, kun pystyy säästämään, niin kannattaa säästää, että pahan päivän varalla on sitten jotain takataskussa, millä voidaan sitten rahoittaa niitä hankintoja. Ajatelkaa vaikka puolustusvoimia, niin jos ajatellaan, että Suomen lähialueella tilanne kiristyisi merkittävästi, niin kyllä se todennäköisesti ajaa tilanteeseen, että puolustusvoimien resursseja ja muun siviiliyhteiskunnan resursseja varautumiseen niin olisi nostettava nopealla tahdilla. Ja sitten jos siihen tulee jotain häiriötä tai säröjä, niin, tai että valtio ei yhtäkkiä saisikaan kansainvälisiltä markkinoilta velkaa, niin mitä sitten tehdään? Ollaan aika ikävässä tilanteessa. Niin juuri tämän takia se julkista taloudesta huolehtiminen on äärimmäisen tärkeää kokonaismaanpuolustuksen ja kestävän maanpuolustuksen kannalta, ja uskoakseni tästä on samaa mieltä koko eduskunta, joskin kaikki tietää sen, että ratkaisut, millä siihen kestävään talouteen ja julkisen talouden tasapainoon päästään, niin on puolueilla vähän erilaisia. Mutta loppuun haluan vielä todeta, että kestävän maanpuolustuksen ja kestävän talouden osalta niin on sanottava se, että vaikka eduskunnassa paljon taistellaan ja tapellaan päivittäin siitä, että miten sopeutetaan, niin yksi asia, mikä ilahduttaa, niin on se, että koko eduskunta on ollut täysin samaa mieltä siitä, että maanpuolustukseen pitää satsata myös vaikeina taloudellisina aikoina. PV-resurssit on turvattu näiltä sopeutustoimilta, ja siitä on koko eduskunta samaa mieltä. Ja näin pienelle maalle kuin Suomikin on, 5,5 miljoonaa ihmisen maa, niin se on äärimmäisen arvokas asia, että me ollaan edes siitä samaa mieltä. Kiitoksia oikein paljon. Nyt semmoinen noin 15 minuuttia pöytien välillä käytti keskustelua tästä. Se tuli mieleen ja ilmoitan sitten, kun lähdetään koko salin keskusteluihin. Olkaa hyvät. Nyt pohditaan siinä, että me ollaan muutenkin aika onnellisessa asemassa. Jos mietitään vaikka Yhdysvaltoja, jotka käyttää yli puolet valtion budjetista asevoimiin, joka on muuten enemmän kuin 27 valtiota yhteensä, josta 25 on liittolaisia, niin nekin ihmettelee sitä, että miten meillä Suomessa on rehellisesti sanottuna yksi maailman parhaita puolustusvoimia. Se on noin 3% valtion budjetista, mutta se on tämä meidän varusmiespalvelus, mistä niin kun on pidettävä kiinni henkeä ja vereen, ja se on edullinen, ja sillä mun mielestä palvellaan kaikkia sukupolvia ja koko valtiota. Ja se, että vaikka me puhutaan 3% valtion budjetista, niin se on silti tosi kiva kuulla, että siihen ei kosketa ja koetaan, että sinne täytyy satsata. Semmoisella. Ei näistä tosi hyvä pointti. Toivottavasti nimiäkin, kun ei itsellä ainakaan muista, että Lauri Hieltonen Demarin nuorista tosiaan. Tämä on tosi hyvä pointti siitä nimenomaan, että niin kuin talous ei ole mitenkään erillinen kysymys maanpuolustuksesta, niin kuin me tiedetään, vaan politiikka on kokonaisuus. Ja me teemme täällä lähes tällaisen PVn-kaavion, että jos meillä käytetään ikään kuin enemmän rahaa tietysti maanpuolustukseen, niin tämä uhkahan laskee sitä mukaan lähtökohtaisesti, että me kyky vastata tehdään uhkaan. Ja niin kuin me tiedetään, niin tämähän on niin riskikartoitusta, että jos me käytettäisiin kaikki maailman rahaa Suomen puolustusvoimiin, niin meillä on aika hyvät puolustusvoimat, se ei ole enää niin tarkoituksenmukaista. Ja ehkä niin tavallaan niin poliittisen päättäjän tehtävää tässä on niin löytää, että missä on se kohta, että missä me ollaan niin riittävän varmoja, että me otetaan sopivia riskejä. Ja ehkä näin niin tästä tuli itselle mieleen teemasta, että kun puhutaan kestävästä taloudesta, niin tähän linkittyy myös vaikka huoltovarmuuskeskustelu tosi niin vahvasti. Että toki se, että meillä on niin kuin euroja ja dollareita tilillä, niin se on yksi näkökulma tähän. Mutta sitten myös se, että se talous on semmoinen, että se pystyy myös olemaan kriisin kestävä ihan itsessään. Että nyt puhutaan vaikka Itämeren turvallisuudesta, niin ehkä jatkaa tätä sun teemaa, että se on tosiaan iso kokonaisuus ja iloinen nähdä, että toimii
meillä aika kustannustehokkaasti toistaiseksi. Todella kustannustehokas. Mä luin tänä aamuna siitä, että Zelenski oli sanonut Stubbille, että älkää toistako virheitä, että rakentakaa linnoitteita ja asemia tonne rajalle niin kuin valmiiksi, niin siitä mua niin kuin heräsi sellainen ajatus, että puhutaanko me sivuun tästä puolustusvoimien 3% budjetista vai meneekö se sitten muun valtion infran budjetista? Samalla esimerkiksi kun miettii, että eihän vaikka se, että me kunnostetaan tiestöjä, niin ne ei suoraan liity puolustusvoimiin, mutta kriisiajalla niin se on ihan elinehto, että meillä on toimiva tieverkosto täällä käytössä. Niin se on ehkä semmoinen kanssa, että kaikki mikä liittyy puolustuspolitiikkaan ja vaikuttaa, niin silti me suoraan puolustusvoimien budjetista. Et silleen, vaikka on niin kuin haastavat ajat ja joutuu tekemään näitä poliittisia ratkaisuja ja kaikkea ei saa toteutettua, no nyt siellä on aitaa rakenteilla, joka on hyvä asia, mutta se, että niin kauan kun ei lähdetä koskemaan vaikka meidän varusmiespalvelukseen, niin mä koen, että ollaan turvassa. No, mulla tuli tuohon sun pointtiin, että vähän aasinsiltana, että kuitenkin mainitsit tieverkoston, niin isona elementtinä talouteen liittyy, että talous vaikuttaa vahvasti huoltovarmuuteen. Kyllä. Ja se on ehkä se, niin kuin, mihin ne tieverkot liittyy. Ja tavallaanhan se näkyy suoraan se talouden tilanne vallitseva huoltovarmuuden, kyllä, ja huoltovarmuuden tilanteessa. Ja mitä heikommaksi talouden tilanne menee, se näkyy valitettavasti siinä huoltovarmuudessa ehkä ennen kuin se näkyy sit suoraan siinä sotilaallisessa vaikuttamiskyvyssä. Oletteko kaikki käynyt palveluksen? Et se on se ensimmäinen asia, että huolto on pelattava. Jos halutaan mitään tuloksia aikaan, niin huolto on pelattava. Se on siihen näkökulmaan tosi hyvä pointti. Toisena nostona ehkä mikä vaikuttaa, niin kun sitä on hehkutettu, että Suomessa on tehokas, just niin kuin säkin mainitsit, mutta siten, että miten se viranomaisyhteistyö siinä, miten se on saatu rakennettua se systeemi silleen, että se toimii. Ja sitten myös, vaikka hehkutetaankin, että se on hyvässä tilanteessa, niin miten voisiko sitä jotenkin viedä vielä eteenpäin, että se olisi tehokkaampaa ja systeemit toimisi vielä paremmin ja uskon, että aina löytyisi parannettua. Tartun myös niin ikään tuohon. Suomessa on omasta mielestäni todella tehokas ja toimiva yhteiskunnan kokonaisturvallisuuden malli, joka nimenomaan tähtää siihen, että koko yhteiskuntana ne rajalliset resurssit, mitkä on käytettävissä turvallisuuden sektoreihin, niin ne otetaan täysimääräisesti huomioon ja sitä työtä totta kai on koko ajan kehitettävä. Toisena asiana on myöskin se, että talous luo turvallisuutta, mutta turvallisuus myös luo taloutta. Eli mikäli meillä on täällä Suomessa vakaat turvalliset olot, niin se myös mahdollistaa talouden alalla talouskasvua ja taloudellista juuri näin. Tuleeko vielä jotain? Kyllä tähän paljon asioita liittyy, että sitten ehkä jos jatketaan siitä kysymyksestä, että puhutaan kokonaismaanpuolustus, varmaan on se termi, mitä tässä haetaan, niin sitten ehkä miettiä, että tuleeko teille ajatuksia siihen, että miten tähän vaikka kun puhutaan kriisiajasta ja siinä kohtaa aletaan tekemään yhteistyötä vaikka yritysten kanssa, jos puhutaan näistä linnoitteista, tämmöisestä vähän harmaasta ajasta, jos on mahdollinen konflikti tulossa. Onko teillä ajatuksia siitä, että onko se kustannustehokasta itsessään jo nyt vai onko jotain, miten sitä voisi kehittää? Koska tämä on ehkä semmoinen, mihin olen itse pohtinut, että sehän on valtavan hieno järjestelmä, että saadaan koko myös siviiliyhteiskunta mukaan tarpeen vaatiessa ikään kuin varautumaan mahdollisiin konflikteihin, mutta siinäkin varmasti jotain kehitettävää ja ehkä että siinä on niin paljon sitä logistiikkaa, niin tuleeko teille mieleen jotain ajatuksia, että mitenhän sitä voisi parantaa jollain tavalla? Hyvä pointti. Mä jotenkin ajattelen, että se, että yhteiskunnassa keskustelussa, jos me puhutaan siitä, että me on toimivat puolustusvoimat ja me on varusmiespalvelus, meidän järjestelmä toimii tällä tavalla, niin kellään ei ole siihen vastaan sanomista, mutta jos lähdetään tekemään gallupia, että laitetaanko vaikka ensi kaudella 50 miljoonaa siihen, että rakentaa vähän linnoitteita, jos tilannetta varten, niin siitä voi sitten tulla erilaisia näkemyksiä veronmaksajilta, että se toisaalta kyse on siitä, että mikä menee suoraan tähän puolustuksen budjettiin ja mikä on sitten osittain semmoista huoltovarmuutta ja varautumista. En ole poliitikko vielä, ei onneksi tarvitse tehdä näitä päätöksiä, mutta ajatuksia se kyllä herättää.
Onko meillä varaa kehittää ja tavallaan myöskin suunnata resursseja eri tavalla tuommoisessa puolustusvalmistelussa niin kokonaisturvallisuuden näkökannalta suhteessa siihen, että voitaisiin kasvattaa sitä taloutta ja kehittää sitä paremmaksi niin kriisiaikana? Onko se niin kuin, tavallaan se lanka, mikä haettiin? Joo, oikeastaan ehkä nimenomaan just sitä, että kun se on spekulatiivinen tilanne ja sen niin kuin taloudelliset vaikutukset on niin kuin epäselvät tietysti, kun ei sellaista kokeiltu, niin ehkä sitä, että onko niin kuin siinä järjestelmässä jotain niin kuin ilmiselvää kehitettävää, koska sehän niin kuin itsessään on aika hyvä järjestelmä, mutta toki sitä voi aina niin kuin miettiä, että sitä niin kuin tiedä sen taloudellisia vaikutuksia niin kuin sit oikeasti. Että onko se niin kuin tavallaan kustannustehokasta siitä näkökulmasta, että jos laitetaan kaikki rakennusfirmat Suomessa vaan rakentaa linnatteita, niin sillä on kuitenkin myös niin kuin aika monta muuta niin kuin sivuvaikutusta sitten. Ja muu infrahuolto. Juuri näin, että päästään sitten kiperään kysymykseen, että missä määrin myöskin poikkeusolojen aikana hyödynnetään niitä strategisia kumppaneita ja yksityisen sektorin toimijoita siihen, että he tukevat varsinaisesti sitä itse maanpuolustustyötä ja missä määrin halutaan pitää muu yhteiskunta mahdollisimman normaalissa toiminnassa, että ne talouden perusedellytykset edelleen olisi olemassa mahdollisimman normaaliin yhteiskunnalliseen elämiseen ja olisi jonkinnäköistä talousaktiviteettia ja sitä kautta myöskin kassavirtaa valtiolle, jolla jälleen rahoitetaan maanpuolustustyötä, poikkeusoloja ja sitä kautta myöskin sitten luodaan edellytyksiä. Mielenkiintoinen kysymys, myös siinä ei välttämättä täysin oikeita vastauksia ja sitä työtä tehdään koko ajan. Se on semmoinen asia, että meillä on tällä hetkellä olemassa se järjestelmä siihen, että miten sitä asiaa hoidetaan ja päätöksiä tehdään sen myötä, että niin oikeasti rakennetaan se koko yhteiskunta sen kokonaisturvallisuuden kestäväksi, mutta sitten taas niin kuin jostain pitää aina ehkä sitten päättäjien tehdä niitä päätöksiä, mistä otetaan pois. Mulle tuli ehkä mieleen siitä, mainittiin se huoltovarmuus aikaisemmin, niin Kuismalle varmasti tuttu käsite, en tiedä teillekin varmaan, että niin kuin Suomi nähdään saarena ehkä niin kuin tälleen pohjoismaassa näkökannassa niin kuin huoltovarmuuden osalta, niin mä tavallaan tuossa alustuksessa rupesin just miettimään sitä, että missä määrin meidän pitää rakentaa sitten myöskin se talous sen kestäväksi, kun kriisiaika jos tulee ja sitten tilanne pitkittyy ja totta kai tarve kaikelle ulkopuoliselle polttoaineelle, vastaavalle ampumatarvikkeelle, mitä ikinä siinä kriisiaikana niin kuin armeijan voimat tarvitsee, että missä määrin me joudutaan takaamaan se, että meillä on oikeasti kyky olla omavaraisia siinä ajassa versus se, että meillä on sitten kapasiteettia myöskin tuoda ulkopuolelta jotain resursseja sisään. Joo, ne uudet laivastolaivat, mitä rakentaa Raumalla, kun niistähän oli yhteiskunnassa keskustelua myös siitä, että ne on ykkökalliita ja tarviiko tuommoisen käyttää rahaa, mutta sitten jos mietitään, että jos me joudutaan valmiustasoa nostamaan, niin millä me turvataan kriittinen kauppamerenkulku, koska se on se huoltovarmuus, mutta myös se, että täytyy viennin ja tuonnin pelata ihan jo ennen kuin meillä on kriisi, mutta siellä niin varautumiseen, mutta varsinkin kriisin aikana, niin nämä on turvattava, koska me oikeasti muuten jäätäisiin yksin. Että silleen, kyllä mä näen niin kuin kaikki tämmöiset investoinnit hyvin perusteltuna itse, vaikka niihin menee rahaa, niin, ja on niin kuin vaikeaa, että joudutaan sopeuttaa, niin nämä on ehkä semmoisia investointeja, mihin on syytä panostaa, ja nämä on ehkä semmoisia asioita, mitä mä ainakin itse ehkä huomaan, että kaikki ei tule ajatelleeksi ihan loppuun asti. Että kun on näitä näkemyksiä, että tarviiko Suomi sotalaivoja aidosti Itämerellä, mutta se on siitä, miten muuten turvattaisiin vaikka kauppamerenkulku. Ja huoltovarmuuteen ja varautumiseen käytetyt resurssit on tietenkin aina jostain muusta pois yhteiskunnassa, mutta silti ehkä mun näkökulmasta eletään tällä hetkellä maailman ajassa, jossa ei oikein tiedetä, että minkälaista voi tulla vastaan. Ja varautuminen korostuu takaisin ehkä koronapandemian aikaan, jossa ymmärrettiin esimerkiksi kasvomaskien merkitys ja se, että kuinka tärkeää, että meillä on toimiva huoltovarmuussysteemi, että saadaan sitten tarvittavaa materiaalia hyvin tukalassakin yhteiskunnallisessa tilanteessa. Tässä tulee mielestäni tosi hieno tämmöinen ympyrä sulkeutuu siihen sun aikaisempaan pointtiin, että niin kuin turvallisuus luo taloutta ja talous luo turvallisuutta, että se on niin kuin just näin, että mun mielestä Ukrainassa tässäkin on hyvä niin kuin esimerkki nähtävissä siinä, että vaikka niin kuin tosi pitkään hän kuului tässä uudessa mobilisaatioaallossa ja sekään ei ollut mitenkään täydellinen ja että silleen, että
jos puhutaan niin pitkittyneistä konflikteista, niin että nämä niin kuin asiat ettei se myöskään toimi ehkä sillä perinteisellä ajattelutavalla, että nyt on joko konflikti ja kaikki keskittyy niin kuin puolustusjärjestelmän ympärille ja sitten on ikään kuin rauhan aika, jolla on niin kuin siviiliyhteiskunta, vaan mahdollisen konfliktin pitkittyessä nämä asiat niin kuin linkittyy tosi vahvasti. Sitten ehkä niin kuin semmoinen, mitä pohdin, että toki niin kuin maanpuolustuksilla on tällä hetkellä ihan ok rahoitus. Rahaahan aina voi käyttää enemmän, mutta että esimerkiksi jos puhutaan vaikka reservin kouluttamisesta, syvän reservin kouluttamisesta, niin mielestäni siinä on aika vähäiset taloudelliset resurssit tällä hetkellä. Ja se on taas näitä, että miten se mittaa, että miten arvokasta on kouluttaa, sanotaan vaikka 50 000 syvän reservin henkilöä, niin ei silloin niin suoraan ikään kuin vastinetta sillä rahalla ei ole niin mitattavissa, ei se ole mitattava asia. Mutta niin tämmöinen asia sitten on sitten fasiliteettien niin turvaaminen, vaikka ampumaratoja on Suomessa aika vähän niin tavallaan harraste sekä niin maanpuolustuskäyttöön. Niin kyllähän tähän niin aina löytyy semmoisia pieniä asioita, mitä pitää lisätä, mutta mun mielestä niin jos niin vetää yhteen tämän kaiken, niin selkeästi meillä iso kuva näyttää olevan aika hyvin kunnossa ja ollaan kaikki samaa mieltä siitä, mikä on ilo kuulla. Ja nostaa semmoisen kissan pöydän, mikä ei ole ilo kuulla nimeltä hyvinvointialueiden rahoitus. Mä en tiedä, miten niin hyvinvointialueiden, tai onko missään käyty keskustelua hyvinvointialueiden kriisinkestävyydestä. Koska siis kyllä niin terveydenhuollon on pelattava, jos me oikeasti ollaan siinä kriisitilanteessa, että Suomi olisi sodassa, niin millä me varmistetaan riittävä hoito ja vaikka veripalvelun toimivuus. Sekin on niin se, että ehkä niin itse kun on niin kiinnostunut politiikasta, mutta en ole järin perehtynyt kaikkeen, niin kiinnostaisi, että voisiko vaikka hyvinvointialueidenkin resurssien turvaamista perustella myös maanpuolustusnäkökulmasta ja kriisinkestävyydellä ja huoltovarmuuden turvaamisella. Ihan vaan tämmöinen niin ajatus. Terveisiä länsiin Uudeltamaalta, että kyllä meillä tätä on mietitty, mutta ihan hirveästi, että siis se on todettu, että niin näin sen pitäisi olla ja sitten se on vähän niin jätetty siihen, että toivottavasti se on näin. Mutta toki tähän liittyy se isompi kysymys, että kun hyvinvointialueet on jatkuvassa kriisissä niin kuin muutenkin, niin kuin tavallaan sitä mahdollisuutta keskittyä semmoiseen niin tulevaisuuskatsaukseen ja erilaisen niin strategioiden luomiseen niin oikeasti, niin siinä ehkä niin just nyt resursseja, mutta toivottavasti sitten pian. Vielä vähän semmoinen erilainen näkökulma siihen kokonaisturvallisuuteen, kun puhuttiin taloudellisesta kestävyydestä ja yrityksistä. Mutta sitten, että miten voitaisiko vielä sitä saada tehostettua enemmän, kun Suomessa kuitenkin vapaaehtoistyö ja yhdistystoiminta on vahvalla tasolla. Ja sitten esimerkiksi MPK, niin just tämmöisten kautta vielä vahvistettua niiden asemaa ja niiden toimivuutta. Ja suhteellisen pienellä rahoituksella saatu iso vaikutus tällaisten erilaisten järjestöjen vapaaehtoistyön kautta myös. Erinomaisia pointteja. Onko meidän pöydällä nyt jokin yksittäinen asia, joka me koetaan, että tästä keskustelusta on jäänyt meille käteen ja haluttaisiin nostaa yleiseen keskusteluun? Saa haastaa. Mä ehkä jotenkin itse ajattelen se, että meillä on ehkä yhteneväinen näkemys siitä, että puolustusvoimat voi niin sanotusti hyvin, mutta huoltovarmuuden turvaamiseen pitäisi ehkä keskittyä ja panostaa. Ehkä itse myös lisäyksenä tuohon just sen, että sama pointti mikä alussa, että just sitä voi vähän nostaa, että heikentynyt talouden tilanne alkaa suoraan näkyä ensin siinä huoltovarmuudessa. Ja se menee aika monelta aika pahasti huomaamatta ohi, että se ei ole niin näkyvän. Ja mä ehkä lisäisin tähän vielä, että niin kun osallistetaan kansalaisia enemmän tähän keskusteluun, koska suomalaiset on kuitenkin fiksuja ja ymmärtää, että minkä takia näistä asioista pitää keskustella, minkä takia näihin pitää sijoittaa enemmän. Niin ehkä jos osallistettaisiin enemmän, niin saataisiin ymmärrys sille, että miksi näin pitää toimia ja miksi me priorisoidaan näin, vaikka taloudellinen tilanne on mitä on. Että jos laitetaan jotain konkreettista esimerkkiä, että jos meidän BKT on näin paljon se puolustusmenojen osuus, niin silloin me saadaan vihollinen pysähtymään tonne rajalle, ja jos se on tämän verran, niin se pysähtyy Lappeenranta, jos se on tämän verran, niin se on Senaatin torilla. Niin konkreettian kautta aika moni niin kun sen tajuu, mutta meillä on aika semmoinen yleinen asenne ollut semmoinen, että kyllä viranomaiset hoitaa. Mutta sitten se on just johtanut siihen, että sitten ei käydä ehkä niin laajaa yhteiskunnallista keskustelua. Ja kautta poistaa ehkä sitä riskiä sille niin kuin lyhytnäköisyydelle siinä asiassa. Että niin kasvaa se ymmärrys siitä, että niin kuin, jos satsataan johonkin asiaan, niin sillä on ehkä niin kuin sitten pitempiaikaisia vaikutuksia. Kello käy, siirtää
seuraavaan vaiheeseen, eli salikeskustelu. Ja tästä voisi esittää Niko Bergmuille kysymyksiä ja linkkipoja jakaa teille linkkeen. Jos haluaa kääntää ylös, niin tuodaan linkki teille ja voitte kysyä teidän kysymyksenne. Olkaa hyvä. Hyvät kuulijat, meidän ryhmä haluaisi kysyä sitä, että kun Euroopan maanpuolustusteollisuuden, Antti Rekeli, nuorten ihmisten delegaatio itse käsitellyt, Euroopan maanpuolustusteollisuuden hankinnan investoinnit laahaavat vielä kuitenkin perässä. Olisiko eurooppalaisessa yhteisessä koordinaatiossa sekä yhteisissä investointirahastoissa hyvä väline kiihdyttää sekä teknologian että puolustusteollisuuden hankintoja paremmin kuin kansallisilla instrumenteilla? Sellainen tähän itse asiassa tällä hetkellä EU:ssa yritetään löytää ratkaisuja, mutta valitettavasti ne summat on aika pieniä. Ja se on totta, että Euroopan tasolla nämä puolustusinvestoinnit, erityisesti meidän puolustusteollisuuteen, on aika naurettavia. Ja jos mä ensin kertoo, just se, että 5,5 miljoonan maa Suomi on niin oikeasti suurvalta näissä asioissa. Se on vähän surullista. Varmasti ne on yhdenkaltaisia ratkaisuja, mutta sitten niistä tulee justiinsa nämä sisäpoliittiset haasteet. Tämä on nyt siis korostan, tämä on niin poliittinen näkemys omalta kannalta, että meillä on vaikka tiettyjä suuria jäsenmaita, joilla saattaa olla tiettyjä intressejä esimerkiksi edistää omien suuryhtiöidensä, mainitsematta nyt mitään lentoyhtiöä nimeltä, niin etua esimerkiksi tuolla puolustusteollisuudessa, joka sitten saattaa pahimmassa tapauksessa aikaan saada sen, että esimerkiksi pienemmät suomalaiset puolustusteollisuusalan toimijat niin ei välttämättä pääse näihin sisämarkkinoihin käsiksi. Eli siinä täytyy tietysti pitää niin kuin järki mukana, että se markkina on siinä mielessä avoin, mutta tällä hetkellähän se on hyvin sisäänpäin kääntynyt ja on hyvin paljon erilaisia asejärjestelmiä alkaen tankeista ja hävittäjiä suunnitellaan joka maassa melkein, että ei sekään niin kuin hyvä juttu ole, että jollakin tavalla siihen on pakko löytää ratkaisuja ja pyritään löytämään tällä hetkellä ratkaisuja ja myöskin sitä rahoitusta, mutta ongelmaksi tulee myös politiikka siinä, että mitä enemmän länteen mennään, niin sitä kauempana myöskin Ukrainan sota heidän näkökulmastaan on, heidän kansalaistensa näkökulmasta on, ja kun siellä on heikko talous, niin ensimmäisenä ei ole mielessä, että vahvistetaanpas vähän maanpuolustuksen resursseja, toisin kuin sitten esimerkiksi Suomessa, joka on käytännössä Venäjän naapurimaa, kuten myös sitten Baltian maat, joissa tämä ongelma todellakin tiedostetaan. Mutta äärimmäisen hyvä kysymys. Joo, hyvää päivää kaikille. Kadetti Eero Grönlund. Kysyisin ehkä nyt tavallaan tuon talouden kannalta ja näiden kriisien kannalta sellaista asiaa, että mikä teidän näkökulma on, että toi Suomenkin velkaantuminen on ollut pitkäaikaista, mutta ehkä se suurin piikki on nyt nähty tässä korona-aikaa, sen jälkeen uusi kriisi, Ukrainan sota, jota nyt vieläkin käydään ja siihen tietysti rahaa myös uppoo tukien kautta, niin uskotko, että tällainen jonkunnäköinen kriisi tai kriisien aika niin tulee olemaan jatkossa ehkä uutta normaalia, mihin meidän pitäisi sopeuttaa myös se talous, että meidän talous kestää myös tällaista aikaa, kun on näitä kriisejä, eikä velkaantuminen pääse siinä karkaamaan käsistä? Se on äärimmäisen hyvä kysymys ja kyllä tosiaan näin on, että edelleen on kriisi ja koronaan jouduttiin ottamaan paljon velkaa. Et siis sehän ei niin kuin sinänsä ole ongelma vastata yksittäiseen kriisiin velanotolla, näin niin kuin henkilökohtaisesti ajattelen, mutta ongelma on siinä, että meidän niin kuin valtion talous ja julkinen talous on niin kuin rakenteellisesti alijäämäinen. Eli toisin sanoen meidän tulot ja menot on epätasapainossa, vaikka sieltä putsattaisiin nämä kriisien vaikutukset pois. Ja nyt kun meillä on ikääntyvä väestö ja maailmantilanne on mikä on, niin ei ole tavallaan niin kuin odotettavissa kuin jostain niin kuin taikaiskusta talouskasvua ja sitä kautta julkisen talouden vahvistamista, vaan se edellyttää sitä, että jostain on pakko sopeuttaa. Ja toisaalta kun meidän tavallaan turvallisuuspoliittinen tilanne ja ympäristö, missä mekin toimitaan, niin heikkenee jatkuvasti, näin voidaan ehkä sanoa ääneen, ja se varmaan on sellainen näkemys, mikä aika laajasti jaetaan, niin se edellyttää myöskin sitä, että sinne puolustuspuolelle pitää saada lisäinvestointeja tehtyä, ja tämän takia on myöskin sitten
käytävä niin kuin sitä julkista keskustelua myöskin siitä, että kun johonkin laitetaan rahaa, niin sehän on toisaalta pois. Ja tämä on niin kuin semmoinen iso haaste, mutta että ei ainakaan ole odotettavissa sitä, että nämä kriisit nyt tästä olisi helpottamassa, joskin toki toivon sitä, mutta hyvin epätodennäköistä se valitettavasti on, kun katsotaan Lähi-Itää, katsotaan Ukrainaa tai katsotaan sitten tuonne Kiinan suuntaan, niin sielläkin tietysti voi aina joskus jotain tapahtua. Toivottavasti tämä vastasi jollain tavalla. Seuraavaa kysymystä. Rasmus Akselsson Nuorten maanpuolustusliitosta. Tästä tuli esiin tämmöinen pointti, että tätä taloudellista kestävyyttä ajatellen, niin miten yhdistyksiä ja vapaaehtoistoimijoita voisi osallistaa enemmän ja niiden asemaa korostaa tässä kokonaisturvallisuutta luodessa tai sen kokonaisturvallisuuden luomisessa? Suomihan on yhdistysten luvattu maa, näin on ainakin sanottu, että meillähän on siis ihan järjettömät määrät yhdistyksiä, koko maa täynnä ja hienoja yhdistyksiä onkin paljon. Se, että voisiko heidät ottaa mukaan siihen toimintaan vielä laajemmin kuin nykyisellään, niin näen kyllä, että siinä on tiettyä potentiaalia erityisesti maanpuolustuksen puolella ja tietysti myös muilla sektoreilla. Mutta isoin haaste, mikä ehkä moni yhdistyksessä toimiva osaa tunnistaa, niin on se, että mistä me saadaan ne nuoret mukaan sinne yhdistystoimintaan. Tämä on iso kysymys. Että jos ajatellaan monia tällaisia perinteisiä järjestöjä myös maanpuolustuksen puolella, niin siellä valtava osa näistä aktiiveista alkaa olla ikääntyviä ihmisiä. Eikä siinä mitään hienoa, että tekee työtä ja näin poispäin, mutta jotta se jatkuvuus turvataan, niin me tarvittaisiin näitä nuorempia ihmisiä mukaan siihen aktiivitoimintaan ja kannustaa heitä ottaa vastuuta näissä yhdistyksissä, jolla sitten saataisiin sitä vaikuttavuutta niin kuin läpi koko väestön ehkä enemmän kuin tänä päivänä. Ja näen kyllä siinä niin kuin paljon potentiaalia, mutta jollakin tavalla täytyisi ehkä nuorisojärjestöt voisi pohtia, että mikä tässä olisi idea, että millä me saataisiin nuoret aktivoitumaan myös näissä kansalaisjärjestöissä, jotka tekee kiistatta äärimmäisen tärkeää työtä myös kokonaismaanpuolustuksen osana. Toivottavasti tämä vastasi jollain tavalla. Oliko nämä etänä muuten myös kysymyksiä? Kysymys. Joo, eli siinä on ensimmäinen kysymys, taitaa olla 20 minuuttia sitten. Valtioneuvoston uusi ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko kertoo muun muassa kolmoiskriiseistä. Millaisen merkityksen näillä asioilla nähdään sekä kokonaisturvallisuuden että kokonaisturvallisuuden näkökulmasta? No, merkitys on tietenkin se, että se kenttä, missä toimitaan turvallisuusviranomaisten osalta, niin se laajenee yhä niin kuin uusia elementtejä. Tuossahan puhutaan ilmastonmuutoksesta, luontokadusta ja saastumisesta, mutta jos ajatellaan näiden lisäksi, niin siellähän ei mennä enää tämmöiseen perinteiseen kineettiseen vaikuttamiseen, vaikka niin kuin sotilaallisessa mielessä, vaan sitten pyöritään jo tällä hetkellä avaruudessa ja sitten ICT-puolella, että on kyberhäirintää ja kybervaikuttamista ja tällaista, niin näitä niin kuin erilaisia kriisejä ja ympäristöjä, missä toimitaan, niin totta kai se haastaa meidän viranomaisia ja edellyttää sitä, että näihin kaikkiin mahdollisiin, olisi kyse ilmastonmuutoksesta, luontokadosta, saastumisesta tai edellä mainituista, mitä totesi, niin tarvitaan yhä enemmän asiantuntijaosaamista myös sieltä siviiliyhteiskunnan puolelta, jotta niihin kriiseihin pystytään vastaamaan niin kuin laaja-alaisesti. Se haastaa niin pelastusviranomaisia, se haastaa poliisia ja varmasti haastaa myös puolustusvoimia. Että kyllä sillä on äärimmäisen iso merkitys ja uskoakseni esimerkiksi tuossa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa, joka nyt on eduskunnan käsittelyssä parasta aikaa, niin siinä kyllä pyritään huomioimaan aika laaja-alaisesti näitä erilaisia kriisejä, mutta tietenkin siinä nyt tässä ajassa korostuu voimakkaasti toi sotilaalliset kriisit meidän lähialueilla, mutta ne ei silti poissulje sitä, etteikö muihin kriiseihin pitäisi löytää vastauksia ja varautumista enemmän. Sitten tuossa on 19 minuuttia sitten kysytty, että voiko Suomi saada lahjoituksina kautta ostaa kesken sodan uusia hävittäjiä. Siis mikään ei estä, etteikö voisi tai saada uusia tai ostaa uusia hävittäjiä. Ehkä perusongelma on se, että täällä puhuttiin puolustusteollisuudesta aiemmin, niin yleensä silloin kun olisi se kovin tarve niille tarvikkeille, eli jos ajatellaan, että ostetaan sitten kun kriisi on päällä, niin siellä ostajapuolella on kaikki muutkin ostamassa samaan aikaan ja tehtaat toteaa, että ei ole. Ja tässähän se iso haaste onkin, mistä puolustusteollisuuskin on paljon puhunut. Eli kysymys on siitä, että uskaltaako nämä puolustusteollisuuden toimijat investoida esimerkiksi uusiin tehtaisiin,
jos heillä ei ole ikään kuin odotusarvoa siitä, että valtiot tulee tilaamaan heiltä. Kuka laittaa 100 miljoonaa euroa tehtaaseen, jos ei tiedä, että tuleeko sitten tilauksia vai eikö tule? Voidaanko laskea se 100 miljoonaa sen varaan, että ehkä syntyy joku kriisi ja ehkä sitten joku tilaa? Ja tämä on se haaste. Eli millä me saadaan rakennettua meidän puolustusteollisuus niin, että sinne koko ajan tulee niitä tilauksia ja toisaalta myöskin niin, että Suomen lisäksi monet muut länsimaat alkaa varautua jo rauhan aikana, jo aikoina, jolloin ei ole odotettavissa välitöntä uhkaa. Et sillä me saataisiin ehkä sitten nostettua sitä puolustusteollisuutta, joka sitten edesauttaa myöskin sen, että jos meillä on kriisitilanne, niin liittolaiset pystyy jakamaan sitä vastuuta ja auttamaan jäsenvaltioita ja kumppaneitaan silloin, kun tarve on. Ja nythän Ukrainallekin on erilaista tukea annettu, mutta haasteeksi muodostuu juuri se, että mistä sitä tukea annetaan, jos sitä tukea ei kerta kaikkiaan annettavana enää ole. Ja tämä on iso kysymys. Eli lyhyt vastaus kysymykseen on, että voi, mutta se ei ole niin yksinkertaista. Ja sitten oli kysymyksenä, että mikä on kokonaisturvallisuuden kannalta tärkeintä taloudellisesti juuri nyt? Pitäisikö panostaa terveydenhoitoon, koulutukseen, energiaturvallisuuteen vai puolustusmateriaalihankintoihin? Sanoisin näin, että on aika mahdotonta sanoa, että mikä noista nyt yksittäisenä elementtinä on kaikista tärkein, koska jos joku tuosta kokonaisuudesta romahtaa, niin mikään muukaan noista ei toimi. Et puolustusvoimien toiminta niin rauhan kuin sodan aikana on täysin riippuvainen siitä, että meillä on terveydenhuollossa ammattilaisia. Toisaalta puolustusvoimien toiminta on täysin riippuvaista siitä, että meillä on koulutettuja osaajia siviiliyhteiskunnan puolella. Energiaturvallisuus, onko meillä ydinvoimalat käynnissä ja onko meidän sähköverkko sellainen, että se pystyy tuuttaamaan yhteiskunnalle sähköä, että pyörii arjessa ja myöskin kriisiaikoina. Ja sitten toisaalta nämä puolustusmateriaalihankinnat, niin löytyykö sinne rahoitusta. Näin ei sulje toisiaan pois. Mikä siinä on tärkeintä? Tietenkin niitä sitä aina skaalataan eestaas. Käytännössä näistä jokaiseen tällä hetkellä laitetaan lisää rahaa. Terveydenhoitoonkin, niin faktahan on se, että vaikka siellä on vaikeita päätöksiä edessä ja siellä on hyvin vaikea taloudellinen tilanne, niin nyt seuraavana vuonna sinne menee yli 2 miljardia euroa, eli yli 2000 miljoonaa euroa enemmän rahaa. Ja tämä on niin kuin se lähtökohta, missä me ollaan. Mutta sanoisin näin, että ihan jokaiseen näistä on pakko panostaa, mutta se, että lähtisi valitsemaan, mikä näistä on ikään kuin arvokkain, niin en pysty siihen. Ja millainen rooli taloudellisessa pohdinnassa on henkisellä kriisinkestävyydellä, kulttuuri, yleissivistys? No on sillä tietysti iso, että jos ajatellaan hyvinvointiyhteiskuntaa, hyvinvointivaltiota, että jos kansalaiset ei ikään kuin enää oikeuta sitä harjoitettua politiikkaa, niin sillä voi olla sitten vaikutuksia myöskin siihen maanpuolustustahtoon, koetaanko oma isänmaa puolustamisen arvoiseksi, onko täällä sellaisia asioita, minkä takia haluaa puolustaa, niin nämä on isoja kysymyksiä. Toisaalta jos meillä alkaa rakoilemaan sitten niin kuin yhteiskunnassa tai polarisoitumaan keskustelu monilla muilla sektoreilla, niin heijastuuko se ennemmin tai myöhemmin maanpuolustukseen? Äärimmäisen iso kysymys, eikä myöskään hirveän vaikea asia. Ja tavallaan jos meillä on taloudellinen turva ja talous on niin kuin vahvalla jalalla, niin se lähtökohtaisesti todennäköisesti luo ihmisille hyvinvointia, se luo vakautta siihen omaan arkeensa, että jos sä pystyt huolehtimaan siitä, että sä saat ruokaa itsellesi ja sun läheisillesi ja arjessa asiat toimii hyvin, niin ehkä sen jälkeen sun on hieman helpompi myös miettiä sellaisia muita asioita siinä välittömässä lähipiirissä, kuten esimerkiksi maanpuolustusta tai osallistua kulttuuritapahtumiin, että sillä on iso rooli, totta kai, kriisin kestävyydessä. Ei voi millään tavalla poissulkea. Siinä taisi olla nämä viestiseinälle tulleet kysymykset. Yes. Aika seuraavalle teemalle, mutta hyvät naiset ja herrat, Mika Bergboom. Siirrytään seuraavaan teemaan ja meille on seuraavaksi puhumassa ylivääpeli Enrico Annus UTin jääkärirykmentistä. Ole hyvä. Herra kenraali, arvoisat kutsuvieraat ja läsnäolijat täällä juhlasalissa, arvon nuoret siellä etäyhteyksien päässä. Olen ylivääpeli Enrico Annus, työskentelen puolustusvoimien erikoisjoukoissa UTin jääkärirykmentissä. Suomi on puolustamisen arvoinen maa. Seuraavan lyhyen johdatuksen aikana haluan kertoa teille omin sanoin, miksi minun mielestäni meidän maamme on puolustamisen arvoinen.
Miksi teen sitä, mitä teen, on yksi tärkeimpiä asioita, joita ihminen voi itselleen selventää lisätäkseen itsetuntemusta ja löytääkseen tekemästään asiasta merkityksellisyyttä. Mikäli turvallisuustilanne yhteiskunnassamme muuttuisi ja Suomea uhkaisi sota, niin mitkä olisivat niitä asioita, joiden vuoksi minä puolustaisin maatamme? Toivon, että myös sinä mietit tämän tilaisuuden aikana ja myös reflektoisit tänään myöhemmin tilaisuuden jälkeen, yksin tai yhdessä, mitkä ovat sinulle niitä asioita, joiden vuoksi sinä olisit valmis puolustamaan Suomea. Miksi Suomi on puolustamisen arvoinen maa? Käsittelen seuraavaksi määrittämääni 3 keskeistä aihetta, joiden avulla minä löydän vastauksia miksi-kysymykseen. Nämä aiheet ovat perintö, yhteiskunta ja ihmiset. Toivottavasti näistä on apua myös sinulle, kun pohdit vastausta. Perintö. Pyydän sinua katsomaan kuvan veteraaneja ja Lottia silmiin. Suomen sotien sotaveteraaneja on joukossamme vielä lähes 1600. Tärkein kiitos ja kunnioitus veteraaneille, Lotille ja koko Suomen sodat läpikäyneelle sukupolvelle heistä huolehtimisen lisäksi on muistaa ja arvostaa aina niitä uhrauksia, joita he tekivät tulevien sukupolvien turvallisuuden, vapauden ja itsenäisyyden eteen, unohtamatta heidän tekemää arvokasta yhteiskunnan jälleenrakennustyötä. Puolustamalla Suomea osoitamme heille arvostuksen ja kiitoksen huolehtimalla siitä perinnöstä, jonka he ovat meille jättäneet. Kun meistä jokainen tekee parhaansa, niin silloin myös me välitämme turvallisuuden, vapauden ja itsenäisyyden perinnön tuleville sukupolville. Yhteiskunta. Ajattele Suomea, tätä kaunista maata, esityksen alussa näkemääsi talvia järvemaisemaa, kupillista juuri poimittuja metsämansikoita ja niiden tuoksua. Ajattele yhteiskuntamme toimivuutta ja turvallisuutta, kulttuuria, luontoa ja puhtautta. Mieti, miten onnellinen ihminen onkaan tässä vapaassa maassa. Kuten vanhempasi ja läheisesi ovat auttaneet sinua elämäsi vaiheella, niin ajattele, miten yhteiskuntamme on auttanut sinua elämäsi varrella. Sen tulee saada olla vapaa ja hyvinvoiva, jotta se voi olla nyt ja tulevaisuudessa avuksi kaikille meille ja seuraaville sukupolville. Suomi on puolustamisen arvoinen maa tämän arvokkaan yhteiskuntamme vuoksi. Päivitystyön alla olevassa Suomen yhteiskunnan turvallisuusstrategiassa kuvataan kokonaisturvallisuuden toimintamallia, johon henkilökohtaisesti toivoisin myös teidän nuorten perehtyvän. Jätin viimeiseksi minulle itselleni sen keskeisimmän, eli ihmiset. Pyydän sinua, joka nyt kuuntelet, keskittymään ja visualisoimaan mielessäsi läheiseen ihmiseen liittyvän onnellisen muiston. Mieti jotain erityistä hetkeä, joka edelleen tuo sinulle turvallisuuden tunteen. Ajattele myös muita sinulle läheisiä ihmisiä. Mieti heidän turvallisuuttaan ja onnellisuuttaan. Meillä jokaisella on omat tärkeät läheiset, joista välitämme ja joita rakastamme. He, joille toivomme turvallisuutta ja ylipäätään mahdollisuuden elää onnellista elämää. Tämäkin yhdistää meitä kaikkia. Mielestäni Suomi on puolustamisen arvoinen maa meille tärkeiden ja rakkaiden ihmisten vuoksi. Eräs englantilainen kirjailija on jättänyt meille perinnöksi hyvin voimakkaan tähän ajan henkeen sopivan tekstin. Tekstin vapaa suomennos sukupuoleen katsomatta menee näin. Todellinen sotilas ei taistele siksi, koska vihaa sitä, mikä on hänen edessään, vaan siksi, koska rakastaa sitä, mitä puolustaa takanaan. Toivottavasti myös sinun on helppo samaistua näihin 3 keskeiseen aiheeseen: perintö, yhteiskunta ja ihmiset, joiden vuoksi minun mielestäni Suomi on puolustamisen arvoinen maa.
Toivon teille kaikille ajattelu- ja keskustelurikasta tilaisuutta. Kiitos. Kiitos paljon Yliväli Annukselle oikein hyvästä alustuksesta. Nyt seuraavaksi taas 15 minuuttia pöytäkeskusteluita ja siellä katsomossa niin voitte samalla täyttää viestiteille mieleen heränneitä kysymyksiä. Olkaa hyvä. Mietin sitä, että onko teillä niinku, tavallaan, jos lähtee miettimään alusta alkaen niinku teidän vielä nuoruuteen ja ennen asepalvelusta meillä ja sitten nyt kun meillä on jotain muutakin näkökulmaa kuin pelkästään tämä meidän kadettikunta, niin ajatus tavallaan siitä Suomen arvokkuudesta ja puolustamisesta, niin onko se pysynyt niin kuin koko elämä sama vai onko teillä muuttunut se ajatus tavallaan nyt ehkä tämän koulun kautta tai sitten niin kuin sulla vaan iän myötä vai onko ne arvot ollut aina samoja? Osittain pysynyt samana. Ehkä mulla itsellä oikeusvaltion arvostaminen on noussut enemmän iän kanssa ja sitten kun aloittanut opiskelutkin. Mikä niinku, tavallaan siinä oikeusvaltiossa on tavallaan se tärkein piirre sulle, että mitä sä arvostat? Se ei toimita, kuten puhuttiin, että ihmisillä on sananvapaus, ihmiset voi tehdä mitä haluaa ja julkinen valta noudattaa lakia että se on tärkeä piirre ja vapaus on se, että jos tietenkin siis on muitakin oikeusvaltioita, mutta jos yksi oikeusvaltio annetaan kaatua, niin sitten se tuo huonon ennakkotapauksen ja kuitenkin sitten sen takia on tärkeää demokratia ja oikeusvaltiota ja puolustaa. Mutta tietenkin sitten on muitakin, kuten kulttuuria, perintöjä, yhteiskunta muutenkin. Kyllä, eli ehkä just tällä, että jos ajatellaan Suomea oikeusvaltiona, se horjuttaisi koko globaalia niin oikeusvaltion järjestelmää, jos annettaisiin niin kuin yhden oikeusvaltion kaatua. Että oli tosi hyvä nosto, että itse just lähti asiaa enemmän noilla niin kuin, mietti tätä ennen tätä tilaisuutta ja näitä aiheita, niin itselle toi, että Suomen puolustamisen arvoinen maa, niin itse näki se just enemmän niin kuin ihmisten ja ihmiskunta, kansakunta, että jokaisella ihmisellä on oikeus turvalliseen elämään ja sitä kautta niin itse sitä lähti enemmän lähestymään, mutta oli tosi hyvä nosto ja toi semmoista niin uutta näkökulmaa kyllä itsellekin. Tai herätti ajatuksia. Onko? Joo, ehkä mitä kysyit alussa siitä, just, että mitä on muuttunut ja näin, niin ehkä nyt kun on ollut nämä vihreät verkkarit päällä aika pitkään, niin se on vähän niin kirkastunut, mutta sitä, mitä se oli ennen sitä, kun astui palvelukseen ja sitten valitsi tän, niin pitkälti se on ollut siihen, että ymmärtänyt sen, että voi vapaasti valita mitä tekee, että sitten totta kai perheohjaa, mutta kukaan ei pakota mihinkään. Se tulee tähän oikeusvaltiojuttuun myös. Niin. Sitten kun on laittanut nämä vermeet päälle ja varsinkin sitten kun Ukraina hyökkäsi, aloitti asepalveluksessa samaan aikaan, niin se veti aika hiljaiseksi ja alkoi miettiä vähän totisemmin, että tämä on ihan tosi maailmaa, että tällaista vieläkin tapahtuu, niin haluaa kantaa oman korjansa kekoa myös sen osalta. Tuntuu jotenkin, että se tavallaan täytyy katsoa kauas, että näkee lähellä siinäkin niin kuin keskustelussa, että se on totta kai hyvä, että me keskustellaan niin kuin täällä Suomen sisäisesti asioista, ollaan eri mieltä ja mennään eteenpäin, mutta välillä se tuntuu unohtuvan tavallaan siinä keskustelussa, että isossa mittakaavassa, kun me katsotaan sitten taas niin kuin ulospäin ja niin kuin vähän laajemmalla tätä maailmaa, niin meillä on niin kuin todella hyvin ne asiat, mutta se unohtuu välillä ehkä tässä niin kuin keskustelussa, mitä me sitten käydään täällä niin kuin sisäisesti siitä, että tuntuu, että välillä että missään ei voisi olla huonommin, mutta sehän ei nyt ehkä pidä paikkaansa, niin tavallaan sitä kauttakin oppii arvostamaan sitä, mitä täällä on ja varsinkin nykypäivää ehkä verrattuna sitten niin kuin menneisyyteen, että vähän tämmöinen individualistinen, nyt oli kyllä väärin lausuttu, mutta saitte varmaan kiinni mitä hain, niin sellainen kulttuuri kasvaa, että tavallaan ajatellaan ehkä enemmän vaan itsensä kautta kaikkea ja on vaikea nähdä myös se, että niillä omilla teoilla, että miten voidaan vaikuttaa muuhun ja miten ehkä tämä yhteiskuntakin on niin kuin vaikuttanut tavallaan, että mitä kaikkea on saanut
tältä yhteiskunnalta, mitä ehkä just mitä hain ehkä silläkin, että miten aikaisemmin ajattelin, niin ehkä nuorempana niin se oli vaikea jotenkin nähdä sitä tavallaan, että mitä kaikkea on saanut niin kuin koulutuksen ja terveydenhuollon ja niin kuin hyvinvointivaltion ja just niin kuin oikeusvaltion kautta. Itse oppinut vasta vanhempana ehkä arvostamaan ja näkemään sitä niin kuin laajemmin, että kuin tärkeä se on, että me pidetään jotenkin tällaisista periaatteista kiinni ja sehän meidät siitä erottaa kuitenkin ehkä taas itänaapurista, minkä takia me halutaankin pysyä sit omana valtiona. Meillä oli tavallaan siihen, just niin kuin sanoit, että pitää mennä kauas nekeen lähelle, niin vaihtuvuus on lukiossa tosi iso juttu. Niin. Vaikka ihan länsimaa Uudessa-Seelannissa oli vuoden verran, mutta huomasi paljon niin kuin eroja lähtien ihan kouluruuasta, kaikki tämmöisellä. Siellä piti joko ottaa eväät tai maksaa sitten siitä. Ja meillä tulee suoraan 5 päivänä viikossa jokaiselle hyvä lounas. Niin tämmöiset tosi pienet jutut, mutta se pitää vaan käydä muualla toteamassa. Että kyllä meillä on oikeasti ihan hyvin asiat mutta ei niihin kiinnitä huomiota arjessa, koska ainoastaan se, mihin se katse kiinnittää, on virheet ja kritiikkiä. Niistä on myös paljon helpompi keskustella kuin siitä, että no niin taas tänään on. Saadaan käydä ja saadaan tehdä ja kaikki on niin kuin perushyvin, mutta se menee jotenkin painu unholaan sitten, kun on vähän asia, joku asia huonosti, sataa vettä tai muuta, niin siitä on paljon helpompi jutella. Suomi on varmaan nykyisin sitä puolustaa onneksi muutkin kuin vaan me suomalaiset. Varsinkin NATOn myötä ja totta kai EU ja aikaisemmin niin luo sitä muutakin turvaa meille, että se on tosi oleellista muistaa tässä keskustelussa, kun puhutaan siitä, että onko Suomen puolustamisen arvoinen. Ja kyllähän se just se kansahan se on se lähtökohta. Itse ainakin niin kuin kansalähtöisesti ja ylipäätään, että kun on lähtenyt niin kuin maanpuolustusalalle niin kuin opiskelemaan ja työskentelemään, niin kyllä se niin kuin kansan onni on niin kuin meille se niin lähtökohta ja se on tärkeä osa. Niin, tuli mieleen se, että oikeusvaltiosta puhuttiin, niin meillä pitää olla ehkä jatkossa puolustamisen arvoisia paitsi suomalaisille, niin myös sitten kumppanimaille. Että Natossakin on valtioita, joilla on vähän keskenään skismaa ja muuta. Sitten on tämmöisiä niin kuin Unkarin tyylisiä, joka poikkeaa täysin muusta linjasta. Niin kyllä meillä pitää niin kuin maana ja kaikessa toiminnassa niin keskittyä siihen, että myös ne meidän kumppanit näkee meidät puolustamisen arvoisena maana. Et se aiheuttaa myös aika ison vastuun sillä tavalla. Vaikka ollaan liittouduttu, niin että myös sitten se tavallaan liitto kestää. Mites sanoit kuitenkin, että niinku nyt tuolla oikeustieteen opiskelu alkoi ja näin, niin varmaan seurasit myös niinku tätä asiaa tavallaan ehkä tuolta niinku puhuttiin tästä rajalaista, mikä tuli ja siinähän sitten just näitä oikeusvaltioperiaatteita käytiin läpi ja puhuit just siitä, että tavallaan Suomi on puolustamisen arvoisen maa myös sen takia, että me ollaan oikeusvaltio ja se on ollut niinku tärkeä arvo, niin mitä sä ajattelit esimerkiksi silloin niinku Suomesta ja tästä keskustelusta ja koko niinku lakiasiasta? Jos puhutaan tästä rajalaista, niin siinähän niinku, se voidaan nähdä, että se on niin perustuslain kanssa ristiriitainen, vaikka se eikä sitä voisi pystynyt edes poikkeuslailla säätämään. Mutta siinä on monia kysymyksiä ja että miten että voidaanko sitä todellisuudessa koskaan soveltaa sitten. Et mä en vielä tässä vaiheessa pitää siihen vielä pysty vastaamaan, mutta kyllä sitä vähän tuolla orientaatiossa sitten myöskin vähän keskusteltiin, että se on monimutkainen kysymys, että meidän professorin mielestä tuskin voi, mutta mulla sitten tuli taas sitä kautta mieleen se, että tavallaan me siinä on taas tasapainolla niin kuin kahden niin tärkeän asian kanssa, että on se meidän oma turvallisuus ja me halutaan puolustaa Suomea just näiden asioiden takia, mitä me ollaan niin kuin puhuttu ja tässäkin alustuksessa tuli hyvin esiin. Ja sitten taas se tasapaino siinä, se oikeusvaltion tavallaan verrattuna, mistä sä puhuit sitten taas alkuun, että se on niin kuin niitä tärkeimpiä arvoja. Että siinä molemmilla haetaan tavallaan samaa asiaa tai halutaan niin kuin tehdä oikein, mutta se
Niin, että kumpaa painotetaan, että mikä menee sitten taas ohi, koska varmasti niin kuin sanoit, niin tosi monelle suomalaiselle se on niin kuitenkin tärkeää, että me ollaan se oikeusvaltio ja sen takia me puolustetaan tätä, koska jotkut muut maat niin välttämättä ei toteuta näitä oikeusvaltion periaatteita, että niin kuin, tavallaan myös päättäjille siinä on varmasti niin kuin todella vaikea painotella näiden kahden asian välillä. Halutaan puolustaa Suomea, mutta halutaan pysyä myös oikeusvaltiona, koska varsinkin tämä NATO-aspekti tähän nyt, että ei lähdetä ehkä vetämään Unkarin linjaa, niin se on myös meidän maanpuolustukselle niin semmoinen toivottava asia. Tai ainakin itse näkisin sen näin. Jotakin niin kysymystä tuohon alustajalle. Olisiko toi aika hyvä kysymys, mitä tuossa käytiin läpi toi oikeusvaltio ja sitten noiden rajojen soveltaminen sitten politiikan kustannuksilla. Paljonko me ollaan valmiita sitten luopumaan tietyistä jutuista oikeusvaltiosta tai meidän sisäistä vapaudesta taas turvallisuuden kustannuksella. Tämähän on niinku tavallaan samassa vaassa kahdella niinku eri puolilla. Vähän tuohon äskeisenkin aiheeseen, mitä sivuttiin, tuolla tuli mun mielestä aika hyvä kysymys, että paljon ollaan valmiita maksamaan turvallisuudesta, mutta paljon ollaan myös maksaa niinku turvattomuudesta. Niin. En ole laittanut niin aikaisin, että sitä ei ehtiisi näkee, että rullautuu alas tuosta. Kysymys. Voit muotoilla ehkä jotakin semmoista nyt hyvää kysymystä, niin päästään haastamaan tosta. Koska varmaan niin kuin sit lopulta kuitenkin, jos halutaan se kysymys siihen, että miksi puolustetaan, niin kyllä mä oon alustajan kanssa samaa mieltä, että kyllä varmasti se on ihmiset minkä takia se lopulta on, ja se varmasti konkretisoituu, koska tietääkseni ketään meistä ei vielä ole saanut omia lapsia tai näin, niin varmasti siinä kohtaa ainakin tuntuu siltä, että siinä se ehkä konkretisoituu ja minkä takia niin haluaa puolustaa sitä maata, niin usein kun sitä kysytään, niin varmasti ne omat lapset siinä on aika tärkeässä osassa, että silloin ehkä näkee sitten just tavallaan itseään suuremman kokonaisuuden. Ei ajattele ehkä vaan itseään, vaan myös tulee konkreettisia asioita, minkä takia sitä niin maatakin haluaa puolustaa kaiken muun lisäksi. Että semmoinen niin konkreettisia asia varmaan. Me ollaan hakeuduttu tälle alalle aika pitkään maanpuolustustahdon periaatteella, mutta miten esimerkiksi sun ja teidän koulussa niin maanpuolustustahto, niin oletteko te keskustellut siitä, että mistä se teidän näkökulmasta syntyy, mikä siinä on keskeisintä ja olisiko sun mielestä jotain ehkä tekijää, millä sitä voitaisiin lisätä? Mä voin puhua vaan itteni puolesta. Niin kuin monilla korostuu se niin kuin kansa, läheiset ja sitten tietyllä tavalla enemmän ehkä myös oikeudelliset asiat, kuten oikeusvaltio ja oikeusvaltioperiaatteet, laillisuusperiaatteet ja muut, mutta itsellä niin kuin se ydin lienee, että kyllä niin kuin, läheisten kanssa voi elää muuallakin, jos se pääsee vaan, mutta se on ehkä se kansa ja se yhtenäisyys, että on suomalainen, on se yksi olennainen myös sitten. No niin, 15 minuuttia on kulunut. Ikävä keskeyttää, kun oli niin paljon asiaa selkeästi teillä. Niin nyt käytetään seuraavat 10 minuuttia siihen, että voitte kysyä Enrikolta mieleen tulleita kysymyksiä. Ja pitäkää vaan kädet ylhäällä, jos on useammalla samaan aikaan kysymys, niin me tuodaan mikkejä teille sitten jo valmiiksi. Niin olkaa hyvät. Maanpuolustustahdosta siltä osin, että tässä nyt tavallaan puhuttiin siitä, että miksi teidän mielestä itse haluatte Suomea puolustaa, mutta mikä on tavallaan laajempi analyysi siitä, että miksi Suomi pärjää poikkeuksellisen
hyvin verrattuna muihin maihin tässä maanpuolustustahdossa, koska sehän nyt kuitenkin on aivan keskeistä sille, että meillä on uskottava maanpuolustus. Kiitos. Sanoisin näin, että aivan ehdottomasti ne perinteet ja se, että meillä on ollut tämä asevelvollisuusjärjestelmä puolustuksen tukena. Yhtenä on tietysti tämä yhteiskunnan turvallisuusstrategia, jonka tietynlainen tavoite on turvata myös tätä yhteiskunnan toimivuutta ja siellä yhtenä kykynä sitten se puolustuksellinen kyky. Mutta mulla on aina ollut sellainen niin kuin tunne ihan pienestä lapsesta saakka, että puolustusvoimat on ollut aina lähellä myös ihmisiä. Ne on tullut niin kuin kansan äärelle. Ja totta kai kun se koskettaa palveluksen myötä miespuolista kansaa ja tietysti vapaaehtoisia naisia, jotka astuu palvelukseen, niin se on osa meitä. Niin mun mielestäni se on ehdottomasti se vahvin tekijä siellä, että puolustusvoimat ja puolustus on lähellä meitä. Yes. Kiitoksia tosiaan hyvästä alustuksesta. Itsellä tässä on tämmöinen puolittainen kysymys tosiaan Lauri Hietanen Demarinuorista. Ihan niin kuin tämmöistä pohdin, että Suomessa niin kuin mainittiin, niin maanpuolustustahto ja luottamus toisaalta viranomaisiin on aika suurta. Ja mielestäni tämä jako, minkä teitte liittyen perintöön, yhteiskuntaan ja perheeseen tai yksityiselämään ja henkilökohtaisiin uskomuksiin oli ihan toimiva. Mutta ikävä kyllä nuorissa on havaittavissa segregaatiota. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yhä useampi nuori yhä aikaisemmin saattaa syrjäytyä yhteiskunnasta. Ja mä uskon, että tämä on tosi iso riski myös meidän maanpuolustustahdolle ja kokonaismaanpuolustukselle tulevaisuudessa. Niin onko ajatuksia, että miten joko puolustusvoimat tai valtionhallinto tätä voi lähteä lähestymään? Kiitos. No, minun mielestä tässä kohtaa on erittäin tärkeää, kuten äsken mainitsin kanssa, että puolustusvoimat tulee lähelle ihmisiä. Ja tässä olisi mahdollisuus tulla tietyllä tavoin vieläkin lähemmäksi. Ja on ollut hieno huomata sellaista sosiaalisen median kuvaa ja näkyvyyden lisääntymistä myös, niin sen myötä tulla entistä lähemmäksi. Mutta näkisin myös tämän asepalveluksen sellaisen mahdollisuutena, että se nähtäisiinkin taas yhteen tuovana tekijänä, kun tullaan palvelukseen, niin siellä tulee se hetki kohdata taas niitä ihmisiä, jotka ehkä on olleet samassa tilanteessa tai sitten ei, mutta sitten sen myötä taas tuntea kuuluvansa yhteiseen ja yhtenäiseen joukkoon, jossa meillä on taas yhteinen tavoite, yhteinen päämäärä. Ja parhaimmillaan sen onnistuneen tai läpikäydyn palveluksen aikana, niin sieltä jää valtava määrä ystäviä. Siellä on bestmaneja ja kaasoja sitten, joiden kanssa jatketaan sitten palveluksen jälkeen sitä ystävyyttä ja elämää, jolloin se olisi myös yksi keino tukea näitä ihmisiä. Se on tullut live-chattiin, on tullut paljon kysymyksiä, niin otetaan tässä kohtaa sieltä kysymys. Tai vaikka toiseksi yllin, että tulisiko Suomessakin lisätä maanpuolustustyötä toisella asteella, kuten Virossa, jossa maanpuolustus muuttuu pakolliseksi oppiaineeksi? Erittäin hyvä kysymys. Ja tietyllä tavoin sivusin sitä, että yhteiskunnan turvallisuusstrategiaa ja kokonaisturvallisuutta, niin henkilökohtaisesti toivoisin, että nuoret perehtyisivät siihen, että mistä siinä on kyse. Ja mitä lähemmäksi tuodaan nuoria, niin on aika vahvasti sitä mieltä, että se lisää myös turvallisuuden tunnetta, jolloin tulee sitä uskoa siihen omaan kykyyn, uskoa omaan yhteiskuntaan niin yhtenä elementtinä puolustuskyky. Mutta sitten taas yhtenä tärkeänä nostona sieltä henkinen kriisinkestävyys. Yhteiskunnan resilienssi, joka omasta mielestä lähtee sieltä yksilöistä
aina liikenteeseen ja kasvamaan? Omasta mielestäni kyllä. Onko salissa herännyt kysyttävää? Se ei vielä, niin sieltä tuli vielä. Joo. Hei, Antti Rekelin nuorten ilmastodelegaatti. Mulle Intti oli maanpuolustustahtoa kohottavaa ja muutenkin jotenkin tämmöistä suomalaisuutta itselleni positiivisella tavalla korostanut kokemus, mutta mä haluaisin kysyä, että miten sitten niiden maanpuolustustahtoa, jotka ei jostain syystä käy asepalvelusta, niin miten sitä voisi parantaa ja onko se ylipäänsä puolustusvoimien tehtävä? Miten näet? Vastaisin tähän näin, että jos tilanne menisi niin huonoksi, että jouduttaisiin puolustamaan meidän yhteiskuntaa jopa aseellisesti, niin sehän tarkoittaisi mittavia toimia ja mittavia liikehdintöjä sinne, missä sitä sotaa käydään. Ja on aika varma, että myös heitä tarvitaan sen yhteiskunnan tukena. On olemassa perheitä, missä on suoritettu asepalvelus sekä molempien vanhempien osalta, tai ammattina on sotilas. Minkälaista tukea ja turvaa tarvitaanko siellä yhteiskunnassa myös heidän osalta, jotka ei ole palvelusta suorittaneet? Mulla on sellaisia erittäin hyviä ystäviä, ja mä oon aivan varma heidät tuntien, että he on valmiita tekemään kaiken voitavan, mitä he pystyvät suojaamaan sitten vaikka niillä alueilla, mitkä on meidän omaa aluetta, missä sitä apua ja tukea tarvitaan. Rasmus Akselsson Nuorten maanpuolustusliitosta. Oli hyvin tuossa sanottu aluksi, että ei se mikä on edessä, vaan se, joka on takana. Mutta asian oleellisesti kuitenkin vaikuttaa se, mitä on tulevaisuudessa. Niin miten näkisitte, että luodaan uskoa siihen tulevaan ja tulevaisuuteen? Kiitos. Olen miettinyt itse asiassa todella paljon tätä ja oli hieno käydä keskustelu erään Jyväskylän yliopiston lehtorin kanssa ja hän sanotti mulle itse asiassa tämän. Ja moni saattaa ajatella, että puolustaessaan Suomea niin on vain menolippuja tarjolla. Mutta tässä on mun mielestä yhteiskunnallisesti äärimmäisen tärkeä se, että meillä on tarjolla menopaluulippu. Ja hän kuvasi mulle, että sillä on termi olemassa. Silloin puhutaan ontologisesta turvallisuudesta tai ontologisesta turvattomuudesta. Ja jos meillä on se ontologinen turvallisuus, niin se tarkoittaa sitä, että tehdään se, mitä pitää, jotta voidaan puolustaa. Ja jos se vaikuttaa esimerkiksi meidän mieleen, niin meillä on keino palata takaisin sinne, mistä lähdettiin. Sieltä turvasatamasta, sieltä ankkuripisteestä, joka antaa sitä voimaa meille käydä sitä taistelua. Mutta ei niin, että se pysähtyy siihen, että saavutaan kotiin ja sitten kannetaan se raskas taakka siellä ensinnäkin sen sotilaan toimesta, mutta kun se vaikuttaa perheeseen ja sen myötä koko yhteiskuntaan. Koska joskus voi olla se tilanne, että sieltä tulee vielä pahimmillaan se seuraava konflikti tai kriisi, niin omien havaintojen mukaan se pääoma, jota itse on saanut sodan kaltaisista olosuhteista ja aiheet, kun on käsitelty ja tilanteet käsitelty, niin se lisää itsevarmuutta, itseluottamusta yksilölle, yhteisölle ja sen myötä luo turvallisuutta. Kiitos paljon. 10 minuuttia on kulunut, niin siirrytään seuraavaan teemaan. Hyvät naiset ja herrat, Enri Kannus. Seuraavaksi meille tulee puhumaan Varusmiesliiton puheenjohtaja Elina Riutta. Olkaa hyvä. Herra kenraali, arvoisat kutsuvieraat, arvon kuulijat. Ensinnäkin kiitos kutsusta. Mä olen Elina Riutta. Mä olen toista vuotta Varusmiesliiton puheenjohtajana.
Aiheena on siis asevelvollisuuden tasa-arvoisuus ja pitemmittä puheitta mennään suoraan asiaan. Asevelvollisuusjärjestelmämme ei ole tasa-arvoinen. Käyn tämän esityksen aikana läpi, miksi asevelvollisuusjärjestelmämme ei ole tasa-arvoinen, miten siitä saataisiin tasa-arvoinen ja lopuksi lyhyesti, miksi tämä aihe on juuri nyt erittäin ajankohtainen. Miksi asevelvollisuus ei ole tasa-arvoinen? Koska asevelvollisia ovat vain miehet, nykyinen järjestelmä valikoi sukupuolen perusteella. Toisin sanoen, nykyinen asevelvollisuusmallimme on siis valikoiva. Isänmaa tarvitsee parhaat kyvyt takaamaan turvallisuutta. Kun asevelvollisuuden piirissä on vain miesikäluokka, se ei takaa puolustusvoimille parhaiten soveltuvia koulutettavia. Elinehtomme pienenä maana on, että kaikkien täytyy olla valmiita tekemään jotain kykyjensä mukaan. Ratkaiseva ero on velvollisuus. Kaikille tulisi olla samat oikeudet ja velvollisuudet. Ja vapaaehtoisuus ei tätä kompensoi, koska ne eivät ole toisiinsa rinnastettavissa. Nykyinen jako vähättelee naisten velvollisuutta puolustaa maata ja jättää puolet ulkopuolelle koko kansan asiassa. Tämä on kysymys oikeudenmukaisuudesta, jossa valtion tulisi ohjata toimimaan oikein ja tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus kuuluvat länsimaiseen yhteiskuntaan. Perhepolitiikka tai fyysiset erot eivät ole päteviä syitä jatkaa nykyisellä mallilla, ne päinvastoin korostavat epätasa-arvoa. Perhepolitiikka ja sillä perusteleminen, että naiset eivät voi olla asevelvollisia, ei kuulu tälle vuosituhannelle. Fyysiset erot eivät ole selitys, kun naiset kykenevät joka ikiseen tehtävään, mitä puolustusvoimilla on tarjota. On tätä perusteltu kasarmirakennuksillakin, mutta tasa-arvon toteutuminen ei ole sama kuin että koko ikäluokka suorittaa asepalveluksen. Ja kaikki me tiedetään, että resurssit eivät ikinä tulisi riittämään siihen, että koko ikäluokka suorittaisi varusmiespalveluksen. Erikoinen on myös se perustelu, että maanpuolustustahto voisi romahtaa, jos miesten yleisestä asevelvollisuudesta siirryttäisiin toisenlaiseen järjestelmään. No, miten asevelvollisuudesta sitten voitaisiin saada oikeasti tasa-arvoinen? Ensimmäinen asia on se, että velvollisuuden tulee koskea koko ikäluokkaa. Esimerkiksi meillä Varusmiesliitossa tavoitteena on jo pitkään ollut, että sukupuolen sijaan asevelvollisuutta suorittamaan valikoitaisiin yksilön kyvykkyyden, eli motivaation ja soveltuvuuden perusteella. Valikoivan asevelvollisuuden mallissa palveluspaikkojen määrä pysyy nykyisessä ja palveluksen määräämisoikeus säilyy puolustusvoimissa. Tämä malli edelleen vastaisi pienenevien ikäluokkien tuomaan haasteeseen, kanavoisi oikein korkeaa maanpuolustustahtoa, jossa motivaatio painaisi ja valjastaisi enemmän taidollisia resursseja maanpuolustukseen. Koska palveluspaikkojen määrä, ainakin aluksi tässä mallissa pysyisi nykyisessä, jo olemassa olevat resurssit maksimoitaisiin. Ideaalein tilanne olisi, jos varusmiespalveluksen rinnalle luotaisiin kansalaispalveluksen malli ja samalla kehitettäisiin siviilipalvelusta aidosti tukemaan kokonaisturvallisuutta ja koko yhteiskunnan tarpeita. Kansalaispalvelus voisi esimerkiksi vastata suoraan kriisinkestävyyden vahvistamiseen ja pitäisi sisällään muun muassa väestönsuojelullisia tehtäviä. Näillä kolmella mallilla koko ikäluokka olisi koulutettu maanpuolustukseen ja suorittaisi maanpuolustusvelvollisuuttaan käytännössä ja omien kykyjensä mukaan. Sitten lopuksi lyhyesti, miksi aihe on ajankohtainen. Ja tällä hetkellä, tässä on muutama esimerkkikysely, niin vaikka asiasta ei ole edes aloitettu kunnon keskustelua, niin tässä muutama tilasto vuodelta 2023 ja tältä vuodelta. Tästä nähdään tilanne, että etenkin nuorten keskuudessa alle 30-vuotiaista 71% kannattaisi tasa-arvoista asevelvollisuutta, joka koskisi koko ikäluokkaa. Kyselyiden suhteen huomioitavaa on kuitenkin,
että yleiselle asevelvollisuudelle toteutettavissa olevia vaihtoehtoja harvassa kyselyssä edes annetaan vaihtoehdoiksi, joten on huonosti verrattavissa kyselyt toisiinsa. Ja sitten lyhyesti politiikasta. Miksi tämä on ajankohtainen? Tällä hetkellä suurin osa eduskuntapuolueista kannattaa asevelvollisuuden ulottamista koko ikäluokkaan. Puolueilla vaihtelee, millä malleilla nämä toteutettaisiin, mutta tämä on tilanne tällä hetkellä. Ja tasavallan presidenttimme Alexander Stubb on huhtikuussa ottanut aiheeseen kantaa ja sanonut pitävänsä aiheellisena, että tasa-arvoisesta asepalveluksesta keskustellaan ikäluokkien pienentyessä. Ja Norjassa, Ruotsissa ja Tanskassa on omat tasa-arvoisen asevelvollisuusmallinsa. Tässä kohtaa toivon, että alustus herätti teissä paljon ajatuksia asevelvollisuudesta ja tasa-arvosta. Ja tässä vaiheessa kiitän jo teitä ja toivotan teille oikein antoisia keskusteluja. Kiitos paljon Elina Riutalle hyvästä alustuksesta, oikein paljon puhuttavasta teemasta. Nyt seuraavaksi käydään se noin 10 minuuttia pöytien aikana keskustelua tästä alustuksesta. Olkaa hyvät. Jos me ei saada miehellä, niin se tulee vastaan loppujen lopuksi, että jollain tavalla sitä pitää tulee korvasta kyvykkyyttä, mitä me menetetään, kun ikäluokat pienenee. Ja sitten taas tuossa järjestelmässä mitä ehdotettiin, että olisi kiintiöt pysyisi samana ja sitten valittaisi niin tiettyjä yksilöitä sieltä niin varusmiespalvelukseen, niin pintapuolelta on mun mielestä vaikka ihan hyvältä, mutta toisaalta tuleeko sitten taas sitten joku sellainen, että kun mehän laitetaan esimerkiksi A-kaudella, me täytetään kysely, jos puhutaan meidän motivaatiosta, me saadaan pisteitä siitä A-kaudelle, kun me laitetaan, että meidän motivaatio on 4. Niin tuleeko sitten silleen, että moni tulee vetoa siihen, että niillä ei ole motivaatiota, jotta ne voisi välttää palveluksen. Koska loppujen lopuksi, onko nuori valmis sanomaan ja takaamaan sen, että se haluaa puolustaa isänmaata. 18-vuotias on kuitenkin vielä aika nuori tekemään niin suurta päätöstä. Niin, mitä teillä? No ehkä just se, että miten luodaan semmoinen niinku algoritmiikka, että mikä takaa sen, että me saadaan oikeasti sit se aines, mikä niinku on nyt se potentiaalisesti paras, niin myös niinku käyttöön. Miten me sitten reagoidaan myös siihen, että jos me on niinku alkuun totta kai tulee, että kun suunnitellaan niin valuvikoja siihen systeemiin, että miten me korvataan tilannetta ja näin. Se on, että kaikki nämä asevelvollisuusmallin muutokset, niin nämä tulee aiheuttamaan ongelmia, koska niin kuin aikanaan, koska mikään muutos ei tapahdu kivuttomasti. Jos katsoo, miten esimerkiksi tuolla Ruotsissa ollaan otettu uudelleen käyttöön tuo asevelvollisuusmalli, niin siinä on ollut omat ongelmansa, omat tämmöiset aidat, minkä pitää hyppiä, koska niin siinä kestää aikaa, että saadaan se järjestelmä hitsautumaan yhteen. Vaikka mä kannatan kans lähtökohtaisesti tasa-arvoista asevelvollisuutta ja mä oon samaa mieltä kaikista noista pointeista, mitkä tuossa mainittiin, niin se tulee viemään aikaa. Se on ihan itsestäänselvyys, koska meillä on ollut tämä järjestelmä tosi pitkään. Lähes koko itsenäisyyden ajan. Siinä ensimmäinen iso askel on se, että tehdään kutsunnoista tasa-arvoiset, koska ainakin itselläni oli se tilanne, että meillä ei ollut just kutsuntoja silloin, kun mä hain, niin mulla ei ollut mitään tietoa, tai ei olisi ollut mitään tietoa, jos mä en olisi itse etsinyt sitä tietoa siitä. Niin toivottavasti se jo aktivoi kaikkia osapuolia myös. Just että sen kutsutaan, että asevelvollisuuden tasavertaistaminen tai tämä koko maanpuolustusvelvollisuudenkin ehkä kokonaiskuvassa, niin se, että kutsunnat olisi vähintään tasa-arvostettuja sukupuolten välillä, niin olisi se ensimmäinen vaihe, ainakin yhteiskunnan tasolla. Ja millä me myös voidaan ehkä alkaa jopa polkea niitä lukuja ylöspäin, että kuinka moni sitten valitsee vapaaehtoisen maanpuolustuksen ennen kuin siirryttäisiin johonkin toiseen malliin. Tällähän Norja just aloitti tämän, oliko se, en nyt rupea valehtelemaan jotain vuosilukua, mutta 2010-luvulla
luvulla Norja otti tämän niin kuin just tasavertaisen niin kuin asevelvollisuuden käyttöön. Ja se toimii nyt, mutta siinä oli tietysti, se otettiin silleen niin kuin asteittain käyttöön. Totta kai heillä niin kuin se palveluksien otettava ihmismäärä on huomattavasti pienempi kuin meillä ja heillä on kanssa niin kuin tämmöinen niin kuin isompi aktiivisessa palveluksessa oleva armeija kuin meillä. Että heillä ei ole niin, toisaalta taas niin vahvasti reserviläismalli ja reserviläisarmeijaa perustava kuin meillä. Olen meistä se, joka on kaikkein eniten ollut tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, jotka eivät ole vielä käyneet asepalvelusta. Ja kun heidän kanssaan kävi keskustelua, niin sieltä siis nousi yksinkertaisesti esille se, että jos vain kutsu kävisi, niin mentäisiin. Ei sen tarvitsisi niin kuin olla edes velvollisuus, vaan se, että niin kuin tulisi se kutsu sinne kutsuntoihin. Niin se on kuulemma, niin kuin, että hän tarttuisi sitten pyssyyn ja harjoittelisi. Että täällä nostettiin esille hyvin se, että se on vain niin kuin sitä kutsunnasta. Se auttaa jo paljon. Se madaltaa sitä kynnystä. Se on hyvä, mitä sä mainitsit siitä, että onko se 18-vuotias itsessään vielä niin kuin valmis niin kuin sen ikäinen, että se voi kertoa täysin sen motivaation, että koska sieltä taas edelleen kuuluu niitä yksilöllisiä, että saattaa jännittää tai saattaa kokea, että se ei ole se oma juttu siinä kohtaa. Mutta sitten just kans se, että sitten kun sitä ikää kertoo, niin sitten se juna meni ikään kuin, että sit se on myös, että sen takia just täytyisi just rohkaista siihen ja just se, että kaikki pääsisi kutsuntoihin, niin se on ehdottomasti myös sen kannalta, että ja niin kuin aikaisemmassa puheenvuorossa oli puhe siitä, että PV tulee lähelle ihmisiä, niin sehän on taas niin kuin ihan ensi askelia, mitä nyt seuraavaksi voidaan ottaa sitten tämän tiimoilta. Kun MPK:n järjestämät turvakurssit on merkittävä askel oikeaan suuntaan, niin tarvitaan ehkä sellaista, mikä sitouttaisi kaikki. Koska ihan varmasti on semmoisia ihmisiä, jotka ei ikinä olisi voinut ajatellakaan niin kuin lähtevänsä messiin siihen, ja sitten yhtäkkiä löytääkin palon. Se oli aika hauska, kun mä tunnen tämmöisistä poliittisista konferenssin kautta aika paljon niinku ulkomaat niinku porukka Euroopan unionin sisällä. Niin esimerkiksi just Norjassa yksi nainen oli just se, mä en tiedä onko niillä minkälainen tasarkkaisi systeemi, mutta niinku valittu sinne niinku armeijaan, että sille vaan tuli siis kutsu. Sillä ikäluokalla ei siis ole mitään niinku tiettyä tapaa, miten ne täyttäisi jotain juttua, vaan niille vaan tulee se kutsu. Se on niinku arvonta, että ketkä päätyy sinne inttiin loppujen lopuksi. Ja sitten tuolla Virossa, tuossa just mainittiin, että niillä on se maanpuolustus, joka on niinku pakolliseksi osaa koulua, niin mä näin sosiaalisessa mediassa, että niillähän oli ihan maanpuolustus semmoinen leirikin jopa siellä. Niin niillä oli semmoinen metsäs, mistä pääsi tutustumaan siihen, että mitä siis käytännössä tavallaan niin kuin armeijassa tehdään, mitä niin kuin armeija on. Mitä järjestetään nyt, mitkä on älyttömän suosittuja ja mitkä on niin kuin aika monen ensikurasu inttiin. Ja mun mielestä niitä pitäisi yhä edenevissä määrin institutionalisoida. Ja ehkä tämä voisi olla se maanpuolustuspäivä tai joku tällainen, että ehkä vaikka lukio kerrallaan menisi vaikka paikalliseen joukko-osastoon ja tutustuisi tai jotain tällaista. Vaikea sanoa. Pitäisi olla ehkä enemmän, että se ei olisi vain yksi oppitunti yhteiskuntaopissa, vaan oikeasti perehdyttä siihen, että mikä tämä meidän maanpuolustusjärjestelmä on, mitä tämä on syönyt. Ja totta kai tätä, että mitä tehdään kurkkusalaateissa, mutta kanssa tätä meidän kokonaisvaltaista järjestelmää. Koska se on se vahvuus. Aina tuosta konkreettisesta maanpuolustuksesta aina kaikkiin niihin tukitoimintoihin, huoltovarmuuteen, you name it. Ja mun mielestä ehkä siinä, kun tuossa tietysti valitsee siviilipalvelukset, että niitä just, mitä Elina toi esille, se, että miten se voi sitouttaa siihen kokonaisturvallisuuteen paremmin. Että ehkä ei vaan sitä niin mene johonkin kirjastoon tai kouluihin, vaan ehkä jotain, mä en tiedä, ehkä merkityksellisempään osaan niin kokonaisturvallisuuteen. Siirrytään seuraavaksi pöytäkeskusteluihin. Voitte esittää kysymyksiä Elina Riutalle. Nostakaa vaan käsiä pystyyn ja voitte pitää kättä ylhäällä. Jos tulee missään muussa kohtaa kysymys, niin tuodaan mikkejä sitten teille. Mutta olkaa hyvät, kysykää kysymyksiä. Matti Loimaranta, Nuorten maanpuolustusliitto. Ja mulla heräsi heti sellainen pointti tässä valikoivassa, niin kun valikoidaan niitä kykyjen mukaan niitä varusmiehiä, että mitä jos
vaikka 10 vuoden päästä ollaan sellaisessa tilanteessa, että kaikkien motivaatio on niin alhaalla, että ei saada täytettyä sitä tarvittavaa määrää, mitä pitää olla joka vuosi, että ylläpidetään reserviä, niin miten sellaisessa tilanteessa pitäisi sitten jatkaa eteenpäin, että palataisiko siitä sitten takaisin tähän vanhaan malliin vai mitä on mieltä? Minä kehtaan väittää, että nykyisessä mallissa, jossa miehet on siellä pakotettuina, niin kaikki eivät ole 5/5 motivoituneita tällä hetkellä. Tässä mallissa meillä olisi mahdollisuutta kartoittaa, että mikä tahtotila ja suorituskyky kenelläkin on, niin puolustusvoimat saisi parhaan aineksen koko ikäluokasta sinne. Ja joo, totta kai 20 000 on iso määrä, niin varmasti sielläkin edelleen olisi sellaisia, jotka eivät ole 100% motivoituneita niihin tehtäviin. Mutta kuten tiedämme, niin varusmiespalveluksessa aika moni suorittaa sellaista tehtävää, joka ei ollut oma ykkösvalinta, mutta on silti motivoitunut maanpuolustukseen. No niin, hyvää päivää kaikille. Kadetti Tomi Kokkanen. Mulla olisi samasta asiasta kysymys, eli jos me lähdettäisiin valikoimaan kaikista motivoituneimmat ja kyvykkäämmät yksilöt sinne palvelukseen, niin tässä on aikaisemmin puhuttu tästä nuorten syrjäytymisestä yhteiskunnassa ja monesti on koettu, että asepalvelus on nuorille miehille semmoinen viimeinen tilaisuus päästä takaisin niin kuin yhteiskunnan syrjään kiinni, niin miten koet, että lähtisikö tässä semmoinen kierre liikkeelle, että sitten tämä syrjäytyminen lähtisi vaan kiihtymään entisestään, jos me valkattaisiin vaan kaikista parhaat ja kyvykkäämmät sinne armeijaan, koska sinne ei välttämättä kaikkiin tehtäviin ei kaikkein motivoituneimpia ja kaikkein kyvykkäämpiä edes tarvita, vaan ne voi olla hyödyllisempiä muissa yhteiskunnan osissa kuin asepalveluksessa. Toi on erittäin hyvä pointti, mutta jälleen väitän, että jos tähän kokonaisuuteen vielä kehitetään näitä muita vastaavia malleja, niin kun jokainen koko ikäluokasta saa suorittaa oman näköisen palvelusmuodon, niin se tukee ja pitää siinä yhteiskunnassa ja yhteisössä kiinni. Ja väitän, että vielä paremmin kuin nykyisellään, koska olisi mahdollisuus justiinsa hakeutua siihen itseä lähinnä olevaan. Ja tälläkin hetkellä niin keskeytysmäärät on kuitenkin kohtuullisen suuret ja mielenterveydellisistä syistä keskeyttäminen on kasvussa. Ja sitten tuli toi, että miten tullaan osaksi yhteiskuntaa, niin tällä hetkellähän naiset on varusmiespalveluksen hyötyjen ulkopuolella automaattisesti, elleivät ole hyvin aktiivisia ja tajua sinne itse vapaaehtoisina hakeutua. Eli tämä on kuitenkin myös jo niin kuin, naisilta lähtökohtaisesti pois, että saadaan ne samat hyödyt, mitkä muut sitten saa kokea asevelvollisuuden ja varusmiespalveluksen kautta. Kiitos. Onko yleisöllä kysyttävää? Otetaan tässä kohtaa live-chatista kysymystä on tullut paljon tuohon kuntoon liittyen, niin otetaan tuosta ylin kysymys, eli nuorten kunto heikentyy vuosi vuodelta ja se vaikuttaa heidän kykyynsä suoriutua palveluksesta sekä kriisinajan tehtävistään. Miten nuorten kunto voitaisiin saada uudestaan nousuun? Tämä on todella hyvä kysymys ja tämä on ehkä vähän laajemman yhteiskunnallisen keskustelun paikka, että yhteiskunnan tehtävä on tuottaa puolustusvoimille suorituskykyisiä ikäluokkia ja tällä hetkellä me tiedetään, että nuorten kunto ei siihen riitä. Meidän kyvykkyys, toimintakyky fyysisesti laskee. Niin musta tuntuu, että on semmoinen, mihin pitää laajemmin ottaa koppia, jotta kun astut palvelukseen, niin olet fyysisesti ja henkisesti elämäsi kunnossa. Puolustusvoimat ei ehdi varusmiespalveluksen aikana ottaa tästä itse yksinään riittävästi koppia, koska kyseessä on kuitenkin maksimissaan vuoden ajanjakso elämässä. Toivottavasti esimerkiksi koulujen, järjestöjen, poliitikkojen kautta niin tähän kysymykseen pystyttäisiin paremmin vastaamaan ja ottaa koppia. Mutta esimerkiksi tuo yhteinen maanpuolustuspäivä, niin sitä kauttahan me saadaan nuorten koko ikäluokan terveydestä paremmin kiinni. Niin se varmasti osaltaan sitten siinä vähän auttaisi. Kiitos. Pöytäriimissä herännyt kysymyksiä tässä kohtaa. Joo.
Jes, kiitos paljon. Minusta tuossa oli hyvää keskustelua. Halusin ehkä nostaa sellaisen kysymyksen, että kun puhutaan paljon tuosta toimintakyvystä ja siitä, että miten saataisiin ne motivoituneimmat mukaan asepalvelukseen, niin pystyttäisikö me pohtimaan myös sitä tasa-arvon lisäksi sitä yhdenvertaisuutta. Että jos me samaan aikaan kartoitetaan sitä motivaatiota, niin pystyisikö esim. Kyberturvallisuuden puolella olemaan tehtäviä, jos ei tarvitse niin isoa vaikka fyysistä toimintakykyä, jolloin me saataisiin myös ihmiset, joilla on jotain fyysisiä rajoitteita, niin mukaan tähän puolustusvelvollisuuteen ja mahdolliseen kriisinhallintaan ja niihin liittyviin tehtäviin. Kiitos. Tosi paljon tosi hyvästä kysymyksestä. Tuo on todella hyvä pointti. Ja meilläkin liitossa on tavoitteena, että palveluspaikkoja kartoitetaan tämmöisissä tehtävissä entisestään, joissa se fyysisyys ei ole se tärkein peruste. Tälläkin hetkellä semmoisia tehtäviä on kuitenkin paljon ja uskon ja olen ymmärtänyt näin, että tällaisten tehtävien määrä kuitenkin lisääntyy, missä painottuu enemmän tietotekniset taidot kuin se, että kuinka paljon juostaan Cooperissa. Ja toivottavasti, jos tähän tasa-arvoiseen malliin mentäisiin, niin siinä kartoitettaisiin just tätä yksilön osaamista myös, mitkä on taidot, mitä haluat tehdä, jotta just maksimoidaan sit se, että on kaikki motivoitunein sakki juuri sen oman kyvykkyytensä mukaan oikeissa paikoissa. Ja näin pidetään myös siitä maanpuolustustahdosta kiinni, kun jokainen saa tehdä niitä mahdollisimman paljon itselleen sopivia asioita tämän maan eteen. Siellä olisi yhdelle kysymykselle aikaa tässä, kun siellä herännyt kysymyksiä pöydissä tai yleisössä. Tässä live-chatissa on ainakin herännyt tällainen kysymys, että nykyisen siviilipalveluksen suorittavien suuntautuminen, kansalaisvaikuttaminen, palo, pelastus ja väestönsuojelu, ympäristö ja yhteiskunta, väkivallan ennaltaehkäisy, arjen turvallisuus, niin miten mahdollinen alustuksessa puhuttu maanpuolustusta tukeva palvelus sitten rakentuisi? Tässä valitettavasti puhutaan just tästä, että miten se siviilipalveluksen kehittäminen rakentuisi. Tässä olisi tarkoitus, että kun siviilipalveluksen alussahan on näihin kattoteemoihin keskittyvä peruskoulutus, niin ennemmin paneuduttaisiin tähän johonkin näistä suuntauksista ja käytä se työpalvelu jossain sellaisessa tehtävässä, joka kartoittaa sulle niin hyvää osaamista siitä aiheesta, että sut voidaan merkitä, että sulla on nämä taidot ja jos tulee kriisi, niin sut on oikeasti kunnolla koulutettu tällaisiin tehtäviin. Niin se olisi se tarkoitus kehittää siihen suuntaan, koska tällä hetkellä työpalvelun voi suorittaa käytännössä ihan missä vaan, joka ei välttämättä liity näihin teemoihin, mihin sut on heidän tällä peruskaudella koulutettu siinä kuukauden aikana. Ja se kuukaudenkin koulutus on aika lyhyt, niin ainakin aloittaa siitä, että sitä pidentäisi. Kello tikittää, 10 minuuttia on taas kulunut ja siirrytään seuraavaan teemaan. Elina Riutta, hyvät naiset ja herrat. Seuraavaksi viimeisenä teemana on sosiaalinen media vaikuttamisen alustana ja siitä tulee meille puhumaan J.P. Aro, Maanpuolustuskorkeakoulun tietoturvallisuuspäällikkö. Olkaa hyvä. Nöyränä astun teidän eteenne, koska täällä on paljon sosiaalisen median aktiivisia käyttäjiä, joiden rintataskussa puhelin pullottaa ja osa teistä on jo sinne sosiaaliseen mediaan sisältöä julkaissut. Tässä on muutaman vuoden takaa Pietarista 2 nuorta lähti Taurian puistoon ja pienen hetken päästä paikalle tuli Konstantti. Ja lääke oli benzodipiaani, joka aiheuttaa voimakkaan halun kertoa asioista ja tämän asioista kertomisen hetken jälkeen seuraa lyhytaikainen muistin menetys. Ja tässä Konstantin toteuttaa Venäjän
ulkomaantiedustelun perustehtävää. 2 asiaa. Hän hankkii tietoa ja vaikuttaa. Tuon tiedon hankinta hetken jälkeen hän ei poistu paikalta, vaan hän on näkyvä hahmo, tervehtii ja vaikuttaa näihin 2 henkilöön ja Pietarin konsulaatin henkilöstöön laajemmin. Tässä on ulkomaantiedustelun rakenne. Ja ehkä rakenteesta ylöspäin niin meidän pitää ymmärtää tuo perustehtävä. Ylimpänä on tuo tiedonhankinta ja sitten kun katsotte tuonne aivan alas, niin siellä on vaikuttaminen. Se joukko, joka vaikuttaa sosiaalisessa mediassa systemaattisesti, jatkuvasti ja laajasti, on Sergein joukkoja. Ja minkä verran Sergeillä on joukkoja, niin Juho Marteliuksella on noin 600 ihmistä Supossa ja Sergeillä on 10-kertainen määrä ihmisiä. Ja tämä on se joukko, joka tulee sosiaalista mediaa pitkin, rakentaa hybridivaikuttamista ja vaikuttaa Suomeen kaikilla tasoilla. Myös teidän rintataskussanne. Ja seuraavaksi muutama sana siitä, mitenkä ulkomaantiedustelu toimii. Meillä ei välttämättä ole suurta ymmärrystä siitä, mitenkä tuo trollaaminen tai vaikuttaminen ihan oikeasti tapahtuu. Ja jos katsotte tuonne taululle, mä oon hieman pahoillani, että tämä on hieman pieni näyttö, mutta kaikki lähtee liikkeelle noista keltaisista tileistä. Keltaiset tilit ovat uhrattavissa olevia tilejä, jotka julkaisevat sen väärän tiedon tai väittämän tuonne verkkoon. Mielenkiintoinen asia on tuo punaisella nuolella olevat parodiaprofiilit, jotka luovat siihen väärään julkaisuun sitten semmoista henkeä, sarkasmia ja mahdollistavat sen leviämisen verkossa. Keltaisten tilien jälkeen tuo sanoma siirtyy julkisuuden henkilöille, vaikuttajille, jotka joutuvat ottamaan kantaa noiden keltaisten tilien sanomaan. Ja niitä tukevat valeprofiilit, ja kun tämä vaihe on ohi, niin tuo kannattajien jakelun kautta niin tuo tieto leviää radikaaleille militanteille, ihmisille, jotka uskovat tuohon asiaan. Ja se lähtee liikkeelle. Se leviää ja se leviää omatoimisesti. Ja tässä vihreässä vaiheessa niin tulee nuo keltaiset tilit takaisin mukaan. Ja he luovat sitä kannatusta tuolle leviävälle aatteelle. Ja hyvät naiset ja herrat, niin tämä on olemassa olevaa totuutta. Ymmärrämmekö me tämän? Näemmekö me nämä vaiheet? Vai näemmekö me jotain muuta tuolla verkossa? Ja lopuksi ajatus siitä, että tämä vaikuttaminen sosiaalisessa mediassa olisi tämänhetkistä asiaa, ei valitettavasti pidä paikkaansa. Katsotte tuonne, yksi munkki keksi keskiajalla tuollaisen teoksen, joka sen ajan sosiaalisessa mediassa levisi ja aiheutti satojen tuhansien ihmisten kuoleman. Sosiaalisessa mediassa Cher-Ami Kyyhky, amerikkalaisten keksintö, nostaa taistelutahtoa ensimmäisen maailmansodan aikana, levisi erittäin laajasti eikä perustunut ollenkaan totuuteen. Muistakaa, että tästä vaikuttamista voi tapahtua myös meidän puolelta. Ja viimeisenä Facebookin algoritmien virhe johti rohingojen massamurhaan Burmassa. 50 000 ihmistä kuoli, kun Facebook postasi tällaista vihapuhetta noin vuoden ajan. Haluan kiittää tästä mahdollisuudesta
ja vastaan mielelläni hetken päästä kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos paljon J.P. Arolle erittäin mielenkiintoisesta teeman alustuksesta. Seuraavaksi käytetään se hieman vajaa 10 minuuttia pöytäkeskusteluihin. Olkaa hyvä. Tässä mun mielestä ehkä on se, niin kuin mitä voi kysymyksessä hyödyntää, että niin kuin, uskon, että voi halutessaan kysyä jotenkin aika asiantuntijatyylisen kysymyksen myös, jos haluaa semmoista tämmöistä asiapentti vastausta. Itseään tämä aihe kiinnostaa aika suuresti, mutta se, että niin kuin, mikä itse on mietittynyt ehkä tämän niin kuin tiimoilta on nyt niin kuin varsinkin viime eurovaalia alla jotenkin käynyt keskustelu siitä, että niin kuin ymmärtääkö meidän niin kuin tavallaan eurooppalaiset liittolaiset tätä samaa, koska tuntuu, että suomalaiset, mekin ymmärretään tämä rajallisesti, mutta meillä tämä on niin kuin jossain määrin, ihmiset ehkä ajattelee, että nyt tässä on niin kuin Venäjän trollit taustalla, kun Venäjä on meille tuossa lähinaapuri, mutta niin, ehkä jotenkin annan teidän sanoa seuraava. Mua itseä niin usein mietittää se, että musta tuntuu, että mä ajattelen tätä aika usein somessa, mutta se, että varmaan aika merkittävä osa sosiaalisessa mediassa oli, josta niin kuin ei välttämättä mieti sitä, että onko kuinka paljon näistä niin kuin aitoja ihmisiä edessä. Ja ehkä itsellä heräsi se, että kuinka tavallaan niin kuin iso uhka toi on niin kuin nimenomaan sille polarisaatiolle ja ehkä tavallaan tuosta esityksestä, niin toihan antaa vastauksia aika moneen kysymykseen siitä, että miten semmoinen kuplautuminen tapahtuu ja totta kai niin kuin meidän algoritmit ruokkii sitä, mutta tavallaan, että mikä siihen voisi olla ratkaisu tai mikä voisi estää sitä, koska se voi olla tosi tuhoisaa, niin kuin nostit hyvin tuosta niitä esimerkkejä. Niin mun mielestä ehkä siihen haluaisin, tai sitä voisi pohtia enemmänkin, mutta se on varmasti semmoinen myös laajempi keskustelu ja mietin jopa sitä, että pitäisikö niitä jotenkin sitä median toimintatapaa säännellä, että miten siellä pystyy toimimaan ja jotenkin, että pystyttäisiin ehkäisemään, että niin kuin näin isoja tavallaan kuplautumisia ei tapahtuisi ja tavallaan sitä disinformaation levittämistä. Ja tietysti tästä hybridivaikuttamisesta on sillä lailla niin kuin, ja tässä lähihistoriassa aikamoisia näyttöjä 2016 ensimmäisenä toukokuussa Brexit, sen jälkeen sitten myöhemmin marraskuussa Trumpin valinta Yhdysvaltain presidentiksi. molemmista on aika selkeää näyttöä, että herra Putinin trolliarmeijalla on ollut aika paljon tähän vaikutusta, eli tullaan nimenomaan tähän hybridivaikuttamiseen. Ehkä se, mikä mun mielestä voisi kysyä, on tavallaan se, että kuinka vakavasti tämä on otettu Suomessa. Onko Ukrainan sodalla jonkinlaista vaikutusta ja myöskin se, että missä määrin tämä on kasvava uhka, koska niin mitä puhuttiinkin tästä, että medialla ja tavallaan nyt se, että ennen kuin ei ollut sosiaalista mediaa, niin lehdet oli semmoinen portinvartija, että mitä kansa saa tietää. No nyt sitten jokainen saa laittaa reaaliajassa joka puolelle aivan mitä sattuu ja sanoa aivan mitä haluaa, niin se niin kuin mahdollistaa tämmöisen kehityksen. Tekoäly lisääntyy koko ajan, niin sen niin kuin helppous kasvaa koko ajan, kuinka helppoa tuollaisen trollitehtaan perustaminen on, niin se kanssa lisää sitä määrää. Niin. Mä en kyllä kuitenkaan sitä huonona, että kansalaiset saa tuoda niitä näkemyksiä esiin ja käydä sitä keskustelua, että se on musta tosi tärkeää säilyttää ja kyllähän niin kuin sosiaalinen media on antanut tosi monelle nuorelle ja eri vähemmistöön kuuluvalle sellaisen äänen, mitä perinteisistä medioista ei saa ja myös lisännyt sellaista tietoisuutta omalta osaltaan, mutta tavallaan miten niihin haittoihin pystyttäisiin puuttumaan ja kyllähän niin kuin nuoret on myös tässä aika potentiaalinen kasvualusta myös sille väärälle tiedolle, koska somesta otetaan paljon syötteitä, että mitä maailmassa tapahtuu ja myös seurataan sitä kautta
sitä yhteiskunnallista tilannetta. Ja tavallaan siinä mielessä siinä pitäisi olla ehkä jonkinnäköistä sääntelyä, mutta mä koen, että se sääntely ei voi olla täysin kieltävää, vaan siinä pitää olla niin kuin just se mahdollisuus säilyttää siihen viestin esiin tuomiseen, mutta että se niin kuin trollien käyttö, että siihen pystyttäisiin puuttumaan jollain tavalla. En mä tiedä, pystyisikö vaikka niiden tilien määrää rajoittaa, se tuli ainakin tuosta esityksestä mieleen, mutta mä en tiedä, olisiko se yksi ratkaisu vai tarvittaisiko varmaan jotain muuta myös. Voisiko teidän pointti jollain tavalla yhdistää, että mun mielestä tässä on niinku sekä se, että niinku, miten se, onko se tulevaisuudessa vielä enemmän kasvava uhkaa ja millä tavalla siihen tavallaan voidaan niinku päättäjien toimesta niinku reagoida, on niinku, mun mielestä kytkeytyy täysin yhteen sitten vielä tähän niinku teknologian kehittymisen myötä. Niin mitenhän siitä sorvaisi jotenkin? Haluaisin sä kysyä tästä kysymyksen? Voin mä kysyä, mutta mä en tiedä mikä se sitten olisi, että olisiko se, että mitä tällä asialla voisi tehdä vai mikä se olisi, en mä tiedä. Vai olisitko sä halunnut kysyä? Musta tuntuu, että sulla oli ehkä vähän kiteytyneempi se ajatus, että mulla vaan tuli just lisäpointtina se, että kuinka paljon helpompaa se niin tulee, tai on jo, ja kuinka paljon helpompaa se tulee olemaan tulevaisuudessa niin tuollaisen tuottaminen. Et, niin kun, sääntelyhän tuollaisessa on tosi vaikeaa, että niin missä mennään niin vapaan puheen rajoissa, että mitä aletaan niin sitten rajoittaa yksilöoikeuksia vai sitten se on niin tosi vaikeaa niin saada sellainen selkeä raja, että miten tuollaista pystyy estämään. Jos sitä kautta, että mitkä on tehokkaita keinoja. Joskus varmasti on niin kuin hirveä määrä keinoja, mitä voi tehdä, mutta mä voisin kuvitella, että meidän puhujalla on sen verran ammattitaitoa, että mä en osaa itse hahmottaa, mitkä on niin kuin toimivia ja tehokkaita keinoja. Niin kaikenlaista epämääräistä voi niin kuin tehdä, mutta se niin kuin... Mietin myös, että jos ei enää sä kysyt, niin sitten me oltaisiin kaikki kysytty. Toki säkin kysyit jo yhden, mutta silleen... Ei toi silleen, musta oli hyvä pointti toi tehokkuusajattelu tai jotenkin se, että mikä olisi paras keino. Että kyllähän nimenomaan tuli hyvin pointteja siitä, että miten sitä keskustelua pystyy rajoittamaan, mutta mikä on tavallaan niin kuin rajoittamisen kannalta ehkä paras mahdollisuus nimenomaan tähän trollaamisen näkökulmaan, niin se on kyllä niin kuin varmasti hyvä näkökulma, mihin olisi kiva saada vastauksia. Toi oli kyllä muutenkin niin kuin aika kiinnostava toi kokonaisuus. Kaavio siitä, että miten noi prosessit etenee ja jotenkin vähän ehkä niin kuin myös pelottavaa tajuta se, mutta... Tämä olisi tosi mielenkiintoinen siis näkökulma just se kysyä sitä. Mikä mulla niin kiinnostaisi enemmän pohtia vielä sitä, että kovasti on nyt puhetta siitä, että ihmiset on niin valveutuneempia sen suhteen, että heihin yritetään vaikuttaa, mutta mikä niin meidän mielipide on sen suhteen, että meneekö tämä koko ajan vain pahempaan suuntaan vai onko meillä kyky reagoida siihen ja olla kanssa järkevämpiä sen sosiaalisen median käyttäjiä ja se medialukutaito, niin miten te näette sen, että meneekö se koko ajan pahempaan suuntaan vai onko meillä kyky saada sitä sille vanhemmalle ja paremmalle tasolle, mikä on ollut jossain määrin mietitty. Tuohon vaikea antaa mitään semmoista yksiselitteistä vastausta mun mielestä. Mä oon sen verran nuori, että mulla ei ole semmoista pitkän kaaren juttua, mutta esim. Mä henkilökohtaisesti saan ihan käsittämättömän määrän kaiken maailman trollausviestejä ja mun sähköposti on täynnä ties minkälaista settiä ja sitten on se paljon, ja sitten mä käyn myöskin julkisesti keskustelua, että ei faktoilla ole mitään väliä, niin mä en ole tämän perusteella. Seuraavaksi voitte esittää kysymyksiä, mitä tuli mieleenne. Niin. Jes, kiitos paljon. Me pohdittiin meidän ryhmässä sitä, että nykyinen sosiaalinen media on tosi polarisoitunut ja just tavallaan noi esimerkit, mitä nostit, niin kuvasi sitä tosi hyvin ja heräsi just huolta, että miten sitä voitaisiin kontrolloida, mikä olisi ehkä paras tapa siihen, koska me kuitenkin nähtiin, että semmoinen täyskielto voisi ehkä estää osan kansalaisen mahdollisuuksia tuoda niitä näkökulmia esiin ja nähtiin, että vaikka nuorilla tai vähemmistöillä on lisääntynyt se mahdollisuus tuoda niitä näkökulmia, mutta mikä voisi olla semmoinen tapa rajoittaa sitä käyttöä, että tämmöistä trollaamista ei syntyisi niin helposti. Osaisitko siihen antaa jotain ajatuksia? Kiitos. Konstantin.
ja muut SVRn väki, niin ne ostaa sen trollaamisen alihankintana. Ja ne saitit, mistä ne trollaukset ostetaan, niin ne on Länsi-Euroopassa olevia saitteja. Keinoäly on tulossa mukaan. Ja tällaiset asiat, että me jollain tavalla hallinnollisesti rajoitettaisiin joitain asioita, niin se aika on jo mennyt. Ja nyt ainoa keino, millä me päästään tämän aallon harjalle, on se, että meidän pitää oppia medialukutaitoa. Siellä vähän katsotaan kaveria silmään, mutta tämä on se keino. Koska ne hoaxit on niin hienosti tehtyjä, että me mennään niihin joka kerta. Se, mitä Ilta-Sanomissa tällä hetkellä lukee, niin se ei ole sitä, mitä Konstantin ja kumppanit tekee. Se, mitä te uskotte tällä hetkellä, niin se on se, mitä Konstantin tällä hetkellä tekee. He on ammattilaisia, kaikki on korkeakoulun käyneitä ihmisiä, puhuu 2 kieltä, käynyt SVRn yliopistoon 2 vuotta tehtävästä riippuen. He ovat ammattilaisia tässä työssä. Ja meidän pitäisi nyt pystyä vastaamaan tässä joukossa jollain tavalla tämmöisiin iskeviin tarinoihin, jotka nousee tuolla netissä, niin mun mielestä medialukutaito on se keino. Tuliko nyt myllättyä kaikki? Näköjään onko sitten seuraavia sieltä yleistä nousi käsi? Erik Kroner, Reserviläisliitto. Sellainen ihan kysymys, kun me ollaan puhuttu tietenkin, tämä hybridivaikuttaminen kuitenkin niin tapahtuu sosiaalisessa mediassa pääosin, ja on puhuttu siitä, että pitäisikö sosiaaliseen mediaan tuoda niin kuin korkeampi ikäraja, niin miten suhtaudutte siihen, että jos mahdollinen korkeampi ikäraja tuotaisiin niin kuin sosiaalisen median yleisöön, että asiasta on paljon keskustelua, mutta mikä on teidän kanta asiaa? Kiitos. Minkälainen luku sulla oli mielessä? Niin se on aika hyvä kysymys. Mä sanoisin itse, että jos nyt pitäisi täytä niin kuin tuntumaan, että sanoisit 16. Mä en ole ihan varma, auttaako toi ikäraja, jos me yhtäkkiä 16-vuotiaana hypätään Konstantinin ja Jevgenin kelkkaan ilman, että me ollaan kouluuduttu tuolla sosiaalisessa mediassa sitä aikaisemmin. Tämä on niin kuin erittäin vaikea kysymys. En tiedä, parantaako se tilannetta, jos meillä siirtyy ikäluokka 16-vuotiaana nettiin ja aloittaa siellä sosiaalisen median alustoilla pelaamisen tai muuta, niin uskon, että tämä ei palvele meitä. On hyvä kysymys, että miten tunnistan sosiaalisessa mediassa tekoälyllä tai vastaavalla luotuja kommentteja? Onko siihen jotain keinoja? ChatGPT:tä ja muita tekoälyjä niin käytetään niissä keltaisissa osioissa. Ja ne botit tekee sitä asiaa ikään kuin massamaisesti, sen takia niitä käytetään ja ihmisiä käytetään sitten niissä asioissa, missä pitää hioa sitä asiaa niin kuin paremmin eteenpäin. Erittäin vaikea kysymys. Nehän parantaa koko ajan juoksuaan. Minkä tasoisia tukiälyjä tällä hetkellä on, niin 2 vuoden päästä ne ovat vielä parempia. En pysty suoraan sanomaan tuo. Ainakin on yhdelle kysymykselle vielä aikaa. Sieltä tulikin jo mikki. Hyvää päivää, kadetti Eero Grönlund. Sanoitte tuossa äsken, että se medialukutaito olisi se tärkein keino, millä me pystytään näihin asioihin vaikuttamaan, ja sitä myös tässä pöydässä keskusteltiin, mutta haluaisin kysyä ehkä sitä, että miten näette sen, että kenellä se rooli pitäisi olla tästä medialukutaidon kasvattamisesta, että meneekö se enemmän tuonne peruskouluun toiselle asteelle, vai pitäisikö ehkä niin kuin puolustuksella ja ehkä puolustusvoimillakin olla tässä niin kuin suurempi rooli kasvattajana? Mikä sun nimi oli? Eero. Ootko saanut mitään koulutusta medialukutaitoon koulussa tai puolustusvoimissa? Lukiossa varmasti
jotain äidinkielen tunnilla, nyt en ihan tarkasti muista, mutta on käyty mediaa läpi kyllä. Ei ehkä tässä mittakaavassa, mitä se nykypäivänä on tämän tekoäly ja näiden kannalta, mutta yleisesti medialukutaitoa nyt kadettikoulussa asiaa on tietysti käsitelty sen takia, että relevanttia myös tälle uralle sitä käydä läpi ja varusmiespalveluksessa, niin siitä en muista. Sua vastaan ei ole tullut semmoista 10-kohtaista muistilistaa, että miten tunnistat sosiaalisessa mediassa vaikuttamisen. En ole törmännyt. Ei ole tullut sellaista tarkastuslistaa, mitä kautta pystyisit katsoa niitä asioita. Sulla ei ole perusteita tällä hetkellä tarkastaa sosiaalisessa mediassa tapahtuvaa vaikuttamista. Mun mielestä peruskoulu, lukio, armeija, kaikki paikat, sehän on meidän jokaisen taskussa. Te vietätte 4 tuntia sen vempeleen kanssa. Sä taidat viettää 6. Niin kyllähän meidän pitää siihen jonkinnäköiset ohjeet ja opastukset ja liikennesäännöt kehittää. Niitä ei tällä hetkellä ole. Erittäin hyvä kysymys. Kiitos. Vielä aika yhdelle nopealle kysymykselle, jos yleisöstä tai jostain pöydistä vielä. Sieltä takarivistä nousi käsi. Onko se väri? Joo, kadetti pari. Semmoinen asia, että näetkö, että tulevaisuudessa se tulee menemään siihen, että lisääntyy tuo median luku, tämmöinen taidon opettaminen peruskoulussa, lukiossa ja armeijassa, vai meneekö se siihen, että on enemmänkin tämmöinen joku totuusministeriön kaltaisia viranomaisia pyritään perustamaan, mitkä sitten määrittää, että tämä on oikea totuutta ja tämä ei. Ja sitten siinä saattaa mennä myös lapsi pesuveden mukana. Mä uskoisin, että tuossa itärajan takana niin Runet-ympäristössä ollaan jo menty tämmöiseen yhden totuuden malliin. Ja siellä mä kerroin tuossa semmoisen jutun, että kun menet venäläiselle saitille, niin se saitti haistaa, mistä päin maailmaa tulet. Ja se määrittää sen uutissivun sen mukaan, mistä päin se tietokone ottaa siihen kiinni. Jos se tulee Venäjältä, se näyttää nämä uutiset. Jos se tulee länsimaista, se näyttää nämä uutiset. Ja ajatus siitä, että olisi tämmöinen yhden totuuden ministeriö, niin siihen on jo tuolla idässä menty, mutta en usko, että tällaisessa länsimaisessa demokratiassa, missä tämä tiedonvälitys hajautuu tosi moneen kilpailevaan ympäristöön, niin päästään tähän näin. Olisin sen mediakasvatuksen kannalla. Kiitoksia. Kiitos paljon. Aika päättää nämä keskustelut. Sen jälkeen on vielä kadettikunnan puheenjohtajalla puheenvuoro, mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, J.P. Aro. Hyvää iltapäivää. Olen Mika Kalliomaa, kadettikunnan puheenjohtaja. Kadettitoverikunta, joka on hostannut tämän iltapäivän, on yksi kadettikunnan kadettipiireistä. Olen myöskin Maanpuolustuskorkeakoulun rehtori ja kadettitoverikunta on sotatieteen opintoja opiskelijoiden kadettien oppilaskunta. Ja ehkä siinä roolissa minulla on varattu puheenvuoro tähän loppuun. Miksi tällainen tilaisuus järjestettiin? Mekin organisaatioina sekä kadettikuntana että Maanpuolustuskorkeakouluna halutaan ottaa nuoret mukaan keskusteluun, antaa nuorille ääni ja nuorille rooli maanpuolustuksessa. Ja te nuoret olette tulevaisuus. Mikään tulevaisuus ei tule jostain, vaan se rakennetaan ja se on teidän käsissä. Kiitos kaikille osallistujille, keskustelijoille. Kiitos kaikille asiantuntijoille, ketkä johdatitte meitä näihin nuorten valitsemiin teemoihin. Ja kiitos kaikille verkossa mukana olijoille. Me tämän jälkeen nopeasti analysoimme, että mitä tässä keskustelusta saimme irti, miten toteutimme ja sitten päätämme, miten me jatkamme. Minusta ainakin nyt tuntuu, että me jatkamme vielä varmistaaksemme, että nuorilla on ääni maanpuolustuksessa ja yhteiskunnan turvallisuuden tekemisessä. Tästä myöskin teemme jälkituotantona lyhennelmän verkkoa, jolloin se on myöskin sitä sieltä uudelleen katsottavissa ja asiaan palaamisen
tukena. Verkossa olijoille kiitos mukanaolosta ja keskustelijoille ja kutsuvieraille tervetuloa kahvitilaisuuteen, johon kadetit meidät seuraavaksi johdattaa. Kiitos.